Ja tervetuloa Tyrnävä Souhun. Tässä on tämmöinen omalaisensa jakso. Eli tämä on jatkumoa Jali Raidan ensimmäiselle vierailulle Suomi tuhon tiellä. Ja Jalihan on toiminut diplomaattina liikemiehenä ja diplomi-insinöörinä. Hänen esittelynsä oli tämä näin siinä ensimmäisessä jaksossa, niin emme lähde siitä nyt niin enempää. Ja tämä jakso tulee käsittelemään elinkeinoelämää. Ja se viime jakso Jalin kanssa, niin mä sanoisin, että paljon palautetta, ihmiset ovat tykänneet paljon ja ovat justiinsa pyytäneet, että voiko tehdä Jalin kanssa lisää. Niin normaalisti pitää sanoa yleisön pyynnöstä huolimatta, mutta nyt on yleisön pyynnöstä, niin jatko-osa. Ja mä olen täällä Raaseporissa, Tyrnävässä on Datsalla ja Jali on Somerossa, eli tervetuloa ohjelmaan Jali. Kiitos. Ja lähdetään sitten, aiheena on elinkeinoelämä. Niin Jali, sullahan on, sä oot toiminut käsittääkseni koko ikäs elinkeinoelämän palveluksessa tavalla tai toisella. Kyllä vaan, että siinä oli lyhyt kausi, että oli UM-palveluksessa kaupallisena sihteerinä asemapaikka Singapore ja toimialue Kaakkois-Aasia. Ja johdin sitä suurlähetystöä kaupallisena sihteerinä ja silloin pohjustettiin tätä Suomen Aasian kaupan aloitusta. Ja silloin oli vielä Vietnamin sotakin käynnissä, että saattoi sitä seurata. Minkälaista se Aasian kaupan niin kuin alkuvaiheet oli Suomelle? No se lähtökohta oli, että Suomea ei tunnettu ollenkaan. Ja Suomen kiinnostus, elinkeinoelämän kiinnostus oli valtavasti neuvostokaupassa. Ja se oli kannattavaa, mutta meillä ymmärrettiin, että meidän pitää kehittää länsikauppaa, niin sanottua länsikauppaa, ja uusia markkinoita hakea. Ja meidän pitää luoda valmiuksia. Ja lähtökohta oli silloin se, kun minutkin palkattiin kaupallisessa sihteerissä 1974, eli että meillä oli pulaa vientihenkilökunnasta, joka olisi osannut kieliä. Siis meillä oli ihan selvä puute siinä, että ei ollut ihmisiä. Ja silloin keksittiin tai rakennettiin tämä kaupallisten sihteerien verkosto. Ja meillä oli kyllä meillä älliä päässä oli, että meillä teollisuus oli niin kuin yhtenäistä. Meillä oli Finpappi, Finselli, siis paperitehtaiden yhdistys, selluloosatehtaiden yhdistys, jotka yhdessä hoitivat vientiä. Ja kun oli yhteinen yhdistys, niin kulut voitiin pitää alhaalla. Ja tällä tavalla hoidettiin myös sitten niin kuin länsikauppaa yhdessä. Ja ei ollut mitään keskinäistä riitaa ja kilpailua noiden paperitehtaiden ja sellutehtaiden kesken ja sahojen kesken. Että se oli se marsalkka Mannerheim, kun hän oli valtionhoitaja silloin 1919, niin hän salli tämmöisen teollisuuden, se on nyt tietynlainen kartelli. Ja Rudolf Walden oli ollut hänen adjutanttinsa ja omisti silloin osan yhtyneen paperitehtaat osakeyhtiöstä. Ja silloin luotiin tämä vientiorganisaatio, jota kadehdittiin meillä, varsinkin ruotsalaiset, koska heillä oli keskinäistä kilpailua. Ja me luotiin myöskin sitten tämmöinen metalliteollisuuden yhteenliittymä Metex, jonka puitteissa hyvin paljon pystyttiin rakentamaan isoja kokonaisuuksia. Koska yksi yhtiöfirma ei tietysti voi koko jotain suurta sellupaperitehdasta toimittaa, vaan siinä vaaditaan yhteistyötä. Ja silloin muodostettiin myöskin tämmöinen, kun nähtiin, että ydinvoimaloita tullaan rakentamaan, niin oli tämmöinen Finatom-yhteistyö, joka ei sitten kuitenkaan pystynyt realisoimaan niitä projekteja, kun ydinvoimaloita ei sitten kuitenkaan sillä tavalla rakennettu. Mutta meillä siis jo hyvin varhain ymmärrettiin tämä Suomen kilpailutilanne. Siis 1900-luvun alussa niin meillä oli pieniä paperitehtaita, niin ne saatiin tähän vientiin mukaan. Ja paperiyhdistyksen puitteissa jaettiin tilauksia.
Ja tämä oli sitten esimerkiksi nämä oli näitä neuvottelukumppaneita, kun neuvoteltiin neuvostokaupasta. Ja se sopi Neuvostoliitolle erittäin hyvin, että on niin kuin yksi neuvottelukumppani, jonka kanssa sovitaan. Ja suomalaiset keskenään jakotilauksia sopi. Meillä oli telakkayhdistys muun muassa tehty, joka hoiteli näitä telakan tilauksia, laivatilauksia. Ja se oli Neuvostoliitolle etu, että suomalaiset sitten riiteli keskenään, millä tavalla tilauksia jaetaan. Mutta tuo on yksi partneri, jonka kanssa sovitaan. Mutta tuo ei se mitään diktatuuria ollut tietystikään, että yritykset siinä valvoivat omia etujaan. Ja tämä jatkui sitten siihen saakka, tämä yhdistystoiminta, kunnes liityttiin Euroopan unioniin. Ja Euroopan unionin puitteissa ei voitu sitten ylläpitää tämmöisiä kartelliluontoisia yhdistyksiä. Mutta sitten meidän yritykset oli kasvaneet niin suuriksi ja tapahtui fuusioita niin, että nämä yritykset sellaisenaan olivat sitten kilpailukykyisiä maailmanmarkkinoilla. Niin kuin UPM-10, Kymi-yhtiö liittyy, yhtyneet paperitehtaat osakeyhtiöön. Ja sitten oli tämä Enso Gutzeit, joka liittyi sitten ruotsalaisen Stora Kopparbergin kanssa. Ja on siis Stora Enso. Ja tällä tavalla, että ne on syntyneet välttämättömyyden pakosta ja luotiin hyvinvointiyhteiskuntaa ja pystyttiin hoitamaan, siis meillä oli silloin kunnioitettiin niin kuin myöskin kolmikantasopimusta. Eli että pitää sopia palkoista. Ja uhkana oli sitten totta kai aina tämä lakkovaara ja kyllä suomalaiset työntekijät osasivat lakkoilla, että se oli semmoinen hankaluus. Ja kun me käytiin kauppaa, toi Suomen markka oli määräävä ja oltiin valuuttasäännöstelyssä, niin sitten kun kilpailukykyä menetettiin kustannusten nousun vuoksi, niin sitten oli pakko devalvoida. Tuli inflaatio, devalvoitiin. Palkan korotukset oli vuosittain valtavan suuria ja se inflatoi. Mut eli tämä oli mahdollista, kun oli oma valuutta, markka. Eli tämä niin, ei ole mahdollista euron aikana. Ja sitten Suomen Pankki tai valtio saattoi velkaantua Suomen Pankillekin, jos oli tarpeen, mutta markkoja painettiin siihen tahtiin, kun tarvittiin. Ja toi Suomen valuutassa tuli, tai markassa tuli sit vaihdettavaa. Ja se oli edullista sitten myöskin neuvosto toi osapuolelle, kun tätä tasoitettiin, oli siis valuuttaa käytettävissä, niin he saattoi käyttää Suomen markkoja sitten myöskin jossain määrin kansainvälisessä kaupassa ja näin. Että. Mutta nämä oli nämä lähtökohdat. Ja jos me ajatellaan, missä me olemme nyt, siis meidän pitää nyt nähdä, että mikä on se realismi tällä hetkellä, niin pääministeri Petteri Orpo julisti, että me otetaan tänä vuonna velkaa 15 miljardia. Siis massiivinen määrä velkaa, että tämä hyvinvointiyhteiskunta pyörisi. Siis 2023 otetaan. Niin, tänä vuonna 2023. Niin 15 miljardia. Enemmän kuin Sanna Marinin aikana. No niin, tämä pyörii. Kato, kun talous ei tuota, niin on pakko ottaa lisää velkaa, että tämä homma pyörisi. Ja, eli siis se on noin 3000 euroa per jokainen suomalainen. Otetaan lisää velkaa. Ja meillä ei ole mitään suunnitelmaa, ohjelmaa, että edes tämä jatkuva velkaantuminen pysähtyisi. Puhumattakaan, että miten me maksetaan näitä velkoja takaisin, kun me ollaan velkaannut ulkomailla. Ja jos me ajatellaan, että meitä on siis noin 5,5 miljoonaa suomalaista, Suomen kansalaista, Suomen passilla, niin meillä on 500 000 ulosottovelallista. Ja eli ulosoton piirissä on sitten myöskin näiden ulosottovelallisten niin kuin toi läheisiä, eli helposti voi sanoa, että 1,5 miljoonaa pari ihmistä on niin kuin ulosotto toi kirouksen piirissä. Ja tämä väki ei pysty edes auttamaan itseään, koska
on ne on luottokelvottomia. Ja meillä on siis halvaannutettu valtava määrä ihmisiä. Ja nämä on niitä ongelmia. No nyt sitten on rakennettu vielä tämä iso ongelma siinä, että me ollaan nyt liitytty Euroopan unioniin, joka sanelee meille meidän alkuehdot. Me on siinä menetetty talouden itsenäisyys. Ja nyt me on menetetty lopukki itsenäisyydestä, kun me liityttiin tuohon NATOon, joka on täysin järjetön. Ja nämä on ne meidän alkuehdot. Ja toi, eli mutta otetaanko, Jali, pistetäänkö tässä hetkeksi poikki silleen, että mennään vähän niin kronologiseen järjestykseen. Eli kiitos, sä kerroit tuosta tuon Aasian tilanteesta ja tuon viennin. Ja sitten toi oli mukava kuulla näistä yhdistyksistä, mitä on. Niin 2010-luvullakin niin Suomessahan on toimi Finpro, joka oli myös samanlainen viennin kehittämisen ja tämmöinen yhteinen. Ja se oli myös sille, että se otti mukaan startuppeja ja kaikki uusia aloja. Aivan. Se teki niitä ohjelmia ja niillä oli hyvät kontaktit kaikki suurlähetystöihin ympäri maailmaa ja muuta. Ja sitä se meni silleen, että Tekes, joka on tämä teknologian tai kehittäjäorganisaatio tai tämmöinen, niin sitten ne yhdistyi Finpro ja Tekes ja sitten tuli tämä Business Finland. Kyllä, kyllä. Monenlaista palautetta, sekä hyvää että huonoa, ja omat kokemukseni pääperiaatteessa on ollut sinänsä ihan hyvät, mutta tämän mä kyllä huomannut tuossa viennissä, niin kun noissa omienkin, kun on tämän kulttuuribisneksen, joka on ihan höpöbisnestä, koska tämä on ihan harrastajakenttää täällä Suomessa, ja vienti on ihan nollasysteemi, mutta just niin kuin mainitsit nämä paperihommat, niin sieltä mä oon nähnyt niitä, että ne on pystynyt niin kuin uusia tuotteita niin kuin rakentaa fiksusti, ne on saanut ne investointisuunnitelmat tehdä, ja niillä on ollut niin pidempiä, että ne pystyy katsoa heti sen 5-10 vuotta, joka sekin on maailmanlaajuisesti todella lyhyt aikaväli, mitä katsotaan. Niin tämä on ollut niin kuin mukava nähdä, että se, niin kuin, kun sanoit, että 74 aloitit siellä Singapore, kun se oli, niin mä oon syntynyt 74, niin meillä on sen verran eroa, niin mä siksi, niin kuin nyt tässä puhutaan niin kuin kahden sukupolven, tässä varmaan joku sukupolvi on vielä välissäkin tätä näin. Niin eroista, mutta tämä näin onhan toi, että tällä hetkellä niin kuin peliala, siitä on niin kuin kehittynyt tuommoinen vientijuttu, mutta mitäs niillä on 2,4 miljardia niin kuin liikevaihto, joka on todella respect, mutta tämä näin, eihän se nyt puhuta mistään niin kuin semmoista määrästä, mitä paperi on niin kuin aikoinaan tehnyt ja aivan muuta. Mutta niin tämmöisiä taustoja, me mennään kohti sitten näitä, mutta jos me ajatellaan vielä sitten siitä niin kuin 80-lukua, niin se mitä, kun mä olin silloin niin kuin 10-vuotias ja muuta, niin mä sen kyllä muistan niin kuin hyvin turvallisena ja muuna, ja töitä oli ja kaikkea. Ja sitten se iso katastrofi, mikä tuli 90-luvulla, kun mentiin siihen lamaan. Ja sitten siitä me mentiin siihen EU:hun, mihin sä jo tulitkin tuossa. Mutta miten sä näet niin kuin tuon 80-luvun lopun ja sitten kun tuon lamaan meno, ja mä otan vielä tähän, kun sä puhut noista laivoistakin ja Neuvostoliiton kaupasta, niin mä näin tuon Martin Saarikankaan haastattelu, joka on oikein hyvä. Mä voisin jopa katsoa, jos mä löydän sen, niin mä voin linkata sen tuonne alapuolelle. Niin hänelle oli sitten 80-luvun alussa Moskovassa, kun hän oli neuvottelemaan näitä laivakauppaa, niin oli jenket oli sitä varoittanut, että ei ehkä kannata kaikkia kortteja laittaa tämän varaan, koska tämä maa tulee romahtamaan. Että he olivat nähneet sen. Ja sitten mitä muistin mukaan, niin Saarikangas sitten varoitteli sitä Suomessa. Ja kun Suomi on täyden totuuden maa, niin eihän häntä kuunneltu. Ja tämä on nyt ulkomuistista. Muistaakseni sitten siitä ei enää alettu tykkää, se pistettiin myyntiedustajaksi jonnekin Pohjois-Amerikkaan, kun se oli. Ja sitten se varmaan muista tarkemmin, hän tuli sitten takaisin ja sitten tuli tämä uusi firma, tai säästettiin sitä konkurssilta, ja sitten 90-luvulla saatiin sitä laivahommaa taas eteenpäin. Kyllä. Niin, mutta tämmöinenkin vaihe oli siinä, mutta miten sä, Jali, itse näet tuon niin kuin 80-luvun, oliko se sun mielestä sitä kultaista aikaa niin kuin Suomessa, ja sitten miten tultiin tähän 90-luvun lamaan? Joo, siis
Sitä me olemme tutkineet ja siinähän on yrittänyt toi Kelle Möller halusi tehdä väitöskirjan. Se liittyy niin kuin tähän pankkikriisiin. Ja Kjeld Möller, hän oli kai kolmen proffan toi suositus kauppakorkeakoulusta väitöskirjalle, mutta sitten sitä ei hyväksytty. Se oli liian kuuma aihe. Eli siis se pankkikriisi oli, ja tämä lama, se oli keinotekoisesti rakenne. Minä vuonna toi oli, muistatko suunnilleen? No se oli sitä 80-lukua, sitten sitä loppua. Eli hän on, meillä... on tekemässä siitä? Mitä? Koska hän oli tekemässä sitä? No se oli silloin 90-luvun, se oli se Koiviston aiheuttama romahdus. Ja johon liittyi siis Neuvostoliiton romahdus. Ja meillä on se käsitys, että Koivistolla oli sormet pelissä tähän konspiraatioon. Ja siis Kekkosen aikana asiat meni hyvin. Se oli harmi, että Kekkonenhan halusi päästä irti jo presidentin virasta, mutta häntä siinä sitten vaan roikotettiin, koska toi Heikki Hurmas on väitellyt myöskin kauppatieteen tohtoriksi, ja hän on se teoria, että Kekkosen potentiaaliset seuraajat tapettiin. Eli Leskinen ja Liinamaa ja sitten toi kolmas yksi kaveri tavallaan. Paul Paavela. Paavela, joo. Niin Liinamaa ja sitten oli tämä Jaakko Rantanen ja... Joo. Ja toi... Alavi Järvelä taisi olla myös. Ja tämähän tätä käsiteltiin viime jaksossa paljonkin. Joo. Ja toi, eli siis Suomi haluttiin, tai Koivistolla oli ilmeisesti se päähän pinttymä, että meidän pitää mennä päästä Euroopan unioniin. Siis se, mä oon koettanut selvittää, että mikä oli se kantava idea Koivistolla. Niin se on todennäköisesti se, että kun hän on puhunut, että on parempi olla suuremmassa porukassa. Eli siis kun hän oli sotamiehenä jatkosodassa, niin hän koki siis tämän kaaoksen. Ja hänelle tuli sitten tämmöinen mieltymys, ja meihin alkoi vaikuttaa hyvin paljon sitten länsi toi vaikutus, ja tiedetään, että SDP on saanut rahoitusta CIA:lta. Niin todennäköisesti Mauno Koivisto on ollut myös tässä niin kuin piirissä. Ja sitten Koiviston idea todennäköisesti oli myös tämä, hän on siitä kirjoittanut, että suunnitelmatalous on se, jolla pitää mennä eteenpäin. Eli että taloutta pitää suunnitella ja hallita niin kuin tätä suurta teollisuutta. Ja sitten pienet yritykset, niitä pidettiin aina, niin kuin, että se on niin kuin sellainen syöpä. Ja se on ollut SAK:lla niin kuin suuri haitta aina pikkuyritykset, koska pienissä yrityksissä ei ollut luottamusmies toi järjestelmä. Niin SAK ei pystynyt kontrolloimaan. Ei se tiennyt, miten pienemmissä yrityksissä menee. Ja tämä on todennäköisesti ollut se Koiviston johtava idea, että pitää mennä suurempaan niin kuin suunnitelmatalouteen niin kuin Euroopan unionin kautta. Joo, ja toi on vielä Heikki Urmas siinä kirjassa, niin hän oli lainannut tänään just tuosta Koiviston kirjasta sen, että sen lauseen, että on harjoitettava väärää talouspolitiikkaa, jotta vasemmiston kannatus nousisi. Kyllä, näinhän tekee. Juuri kun sanoit, että nämä PK-pienyritykset, niin nehän on niitä kulakkeja. Eli jos kulakin määritelmä oli se, että jos aikoina, että sulla on kolme lehmää, niin sä tuut sillä toimeen, eli saat ruuan niistä yksi ihminen tai kaksi ihmistä, eli sä et ole silloin yhteiskunnasta riippuvainen. Ja tämä on sitten tämä kommunismi, eli tuotantovälineiden omistajuus on yleensä yhteisöllä, eli valtiolla, mutta se voi olla myös suuryrityksellä. Eli tässä kommunismillahan niin kuin nämä kaksi tätä näin niin kuin kolikon puolta, ja sitten se on se internationaale, eli kansainvälinen, eli globaalismi, mitä nyt käytetään, niin sehän tarkoittaa just näitä kansainvälisiä suuryrityksiä ja sitten tätä niin kuin kommunismia. Niin tämä on ollut se, mitä esimerkiksi Koiviston konklaavi toimii. Koivistohan nimenomaan
tietoisesti ajoi Suomen lamaan, jotta me olisimme EU-kelpoisia. Kyllä, juuri näin. Joo, meidän piti sopeuttaa meidän pankkijärjestelmä. Siis kun pankkien vakavaraisuus edellytti tiettyä omavaraisuutta, niin ja me ei päästy siihen. Ja meillä ei ollut varoja toi, sitten nostaa sitä omavaraisuutta, niin luotiin lamaa, jolla pankit saattoi ryöstää yksityistä omaisuutta ja hoitaa tämä omavaraisuus sille tasolle, että olennaan, nyt voidaan liittyä Euroopan unioniin. Ja Jari, on vielä sitten tärkeä pointti on myös, että tapahtui juuri toi, mutta yksi yrittäjäsukupolvi tuhottiin. Kyllä. Ja se jälkipolvi, joka siitä olisi niin kuin lähtenyt, niin siellä on hyvin moni, jotka eivät ole lähteneet. Ja sitten myös on toinen, että kun oli Karjalan evakot aikoinaan, niin he menettivät valtavia juttuja Karjalaan, ja sitten kun ne tuli tänne Suomen tai tälle nykyiselle mantereelle, niin ne saisin 10 hehtaaria. Aivan. Ja lähdepä siitä sitten rakentamaan, niin kuin kasvattaa sitä hommaa. Ja senhän takia niin kuin hyvin paljon Karjalan evakkojen jälkeläisiä niin lähti korkeakouluttaa itteensä, koska niin. He näkivät sillä maanviljelyllä tai sillä, niin, sillä tilalla ei ollut tulevaisuutta. Aivan, joo. Siinä oli silloin maataloustuki ja se oli niin kuin Suomen hätäratkaisu siihen, että piti ne 500 000 karjalaista jotenkin hoitaa. Ja toi, sitten suuret tilat joutui antamaan sitten, niitä lohkottiin ja annettiin karjalaisille tiloja ja asutettiin nyt semmoisille alueille, missä ne olivat tottuneet elämään Karjalassa. Mutta se oli pakko rakoa. Ja minun Suomi hoiti sen hienosti, ei ollut vaihtoehtoja. Ja sitten tämä taloudellinen ongelma hoidettiin siis sillä, että oli maataloustuki. Ja inflaatiolla junailtiin. Mutta sitten kun alkoi purkautua se tavallaan ylimääräinen väki maataloudesta, se purkautui Ruotsiin ja se sallittiin, että ne menee sinne sosiaalidemokraateiksi, kuin että ne tulisi suomalaisiin kaupunkeihin ja niistä tulisi Suomessa demareita. Niin se tietyllä tavalla hyväksyttiin. Ja suomalaisia siirtyi Ruotsiin hyvin paljon töihin ja näin. Mutta nämä olivat niitä realiteetteja. Otetaan tuosta talouden rakennemuutoksesta, koska nyt sä oot tuota ikäpolvea, niin mä oon jutellut vielä sua vanhempien kanssa, ja he ovat kertoneet muun muassa sitä, että 60-luvulla niin yksi tämä rakennemuutoksia oli se, että kun oli näitä kaikki pikkukauppoja ja muuta, ja vaikka lihaa ja muuta, ja sitten jos 60-luvulla käsittääkseni niin tuli sitten semmoinen vaatimus, että siellä pitää olla kylmäkaappi, ja sitten siihen ei ollutkaan kaikilla varaa, ja se oli se systeemi sitten, mikä alkoi jo tekemään, että sieltä ne pienimmät tipahtaa pois, ja sitten tänään tapahtuu tätä niin kuin kaupan keskittymistä. Ja nykyään tämä on mennyt, että on nämä muutama enää, ja tätä samaa, että koko ajan tehdään niin kuin vaikeammaksi, ja sitten se, että PK-yrittäjällä, niin sulla pitäisi olla niin kuin oma lakimies ja henkilö, joka hoitaa sitä paperihommaa, ja isossa firmassa se on ihan ok, koska se tietää, että sillä investoinnilla niin ne saa kilpailun pois, että semmoinen niin kuin lainsäädäntö on fiksua. Niin, joo. Ja nyt meidät on ajettu Euroopan unioni, joka on sitten tämmöinen, niin kuin Venäjällä Neuvostoliitossa oli COSPLAN, jossa suunniteltiin kaikki, niin Euroopan unioni on tämmöinen COSPLAN. Ja nyt Yrjön Liiniluotohan kirjoitti kirjan, mitä on olla suomalainen, vuonna 1957. Hän oli Hesarin päätoimittaja. Ja siinä hän toteaa, että tämä on ihan järjetön se suunnitteilla oleva Euroopan unioni, että ei voida yhdestä kaupungista johtaa koko Eurooppaa. No, Yrjö Niiniluoto, hän kai oli sitten pikkusen hakauksessaan pääomistajan kanssa tänne Elia Serkon kanssa, ja vuonna 1961 sitten tämä Yrjö Niiniluotokin kuoli sydänkohtaukseen Etelä-Afrikassa. Ja nämä on näitä isoja linjoja, joilla Suomea on vedetty ja on siis täysin typerää ollut. Siis kun kaikessa nyt, kun me mietitään, tai meidät on vedetty esimerkiksi tuohon NATOon, niin meillä pitäisi olla kantava voima ensin se, että mikä on Suomen etu.
siis määritellä nyt yleisesti, mikä se on, ja mikä se on sitten jossain yksittäisessä asiassa, vaikkapa siinä nyt, että me ollaan liitetty NATOon. Millä tavalla tämä on Suomen edun mukaista? Eli tulee se Kekkosen toi neuvo, että kukaan ei puhalla meidän puurolusikkaa, kuumaan puurolusikkaa kuin me itse. Siis se, että me katsomme omaa etua, me ei ole mitään yli tuommoista kansallisuutta, ja vaan lähtee siitä realismista, että kukaan muu ei mieti Suomen asioita kuin suomalaiset itse. Ja toi, ei me voida luottaa, niin kuin meille nyt toi kävi vakuuttamassa tämä Joe Biden, että kuinka ne auttaa meitä, että jokainen sentti puolustetaan. Ja jumat suka, kun mä näin, että kuinka ne sortui siellä Vietnamissa. Viimeisen saakka jenkit vakuutti, me puolustetaan Etelä-Vietnamia. Ja sitten kun pakokauhussa ne lähti sieltä. Näin on Ukrainassa myös. No se on sama toi, niin Afganistan sitten tässä välissä. Siis ei sitäkään pidä nähdä niin kuin USA:n haittana taikka näin. Siis se on tyhmää, jos me emme ymmärrä, että USA on ajateltava vain ja ainoastaan omaa etua. Koska kukaan muu ei sitä ajattele. Ja jos me hölmöt kuvitellaan sitten, että on olemassa joku setä Samuli, joka jakaa lapsille lahjoja, niin se on hölmöyttä. Ja jos olet hölmö, niin hölmö saa jymäyttää. Että me ollaan, tämä nyt, että me ollaan sitten Euroopan unionissa ja NATOssa heijastuu tähän meidän taloudelliseen tilanteeseen. Koska me on sidottu nyt itsemme tämmöiseen pieneen piiriin, Euroopan unioni ja NATO. Ja nyt on syntymässä valtavan suuri uusi liittymä, joka on tämä BRICS. No se on syntynyt jo, siinä on siis kantavana voimana Venäjä, Kiina, Brasilia ja muita. Siihen liittyy nyt sitten 20 muuta. Intia ja Etelä-Afrikka. Niin, aivan. Ja siihen liittyy Afrikan maita, Etelä-Amerikan maita, Kuuba liittyy. Niillä on suuri kokous elokuun loppupuolella. Ja se on niin kuin fakta, että tulee. Ja me olemme sen ulkopuolella. Ja meillä ei missään niin kuin Ylessä tai muuallakaan ole arvioitu, että mitä se BRICS oikein tulee tarkoittamaan. Että ne tulee olemaan siis kilpailija nyt Yhdysvaltojen ja toi johtamalle maailmalle. No Euroopan unionista ei voida mitään puhua, koska se on niin velkaantunut, eihän se mitään pysty tekemään. Että siis se on loppu, Euroopan unionin finish. Et, niin kuin toi Orban, pääministeri Orban on todennut, että Euroopan unioni on nyt 7 vuoden budjetistaan käyttänyt 2 vuodessa koko sen budjetin. Ja mistä se aikoo rahaa tehdä? Ja Euroopan unionin maat ovat siis raaka-aineita tuova toi kokoonpano ja energiaa. Mistä se aikoo niin kuin näitä hankkia? No nyt ne on pistänyt toi Venäjän niin kuin hyllylle, mutta kun BRICSiin liittyy, on nyt liittynyt ainakin siihen pankkiin on jo liittynyt, mutta Saudi-Arabia ja sitten yhdistynyt Arabi-emirikunta. Siis nämä suuret öljyntuottajat, Venezuela liittyy, niin ne kontrolloi toi raakaöljyä ja kaasua. Ja Saudi-Arabia on jo kertonut, että se nostaa öljyn hintaa Euroopalle ja Yhdysvallalle. Ja BRICSin puitteissa on sitten ehkä edullisemmat hinnat. Siis Euroopan unioni on menettänyt asemansa. Ja Yhdysvallat sitten siinä tärisee myöskin. Ja kun Yhdysvallathan on sotkeutunut ja Euroopan maat näihin siirtomaasotiin, niin ei ole kuin vihollisia. Siis ajatellaan Vietnamia, Afganistania ja Ranskalla oli Algeria ja Indokiina, Etelä- ja Afrikassa, no puhumattakaan Englannista, joka oli siis maailman suurin valtio 1800-luvun lopulla vielä ja siirtomaita on kurittanut. Ja sieltä on otettu orjia. Siis orjakaupalla on luotu se perustalous Yhdysvalloissa. Ja kun länsimaiset ihmiset sinne muutti, niin tappoi intiaanit. Ja no ei ole paljon ystäviä. Siis kun intiaanit ajettiin reservaatteihin, niin ei ne saaneet kalastaa eikä metsästää siellä. Eli ajettiin siihen, että ne on liittovaltioiden avustusten varassa. Nixon vasta perutti sen
että ne voi sillä reservaattialueella metsästää ja kalastaa. Ja ajatellaan tämmöistä. En tiedä. Tätä on normaalisti ihmiset niin kuin tiedosta, varsinkin jos se ulkomaan matkailu tarkoittaa Kanarian saaria, ja, joka on itse asiassa hieman paikka, mutta tänään sille, että sä pystyt siinä omassa kuplassa mennä suomalaista ruokaa syömään ja muuta. Ja, mutta mä annan yhden esimerkin, että yksi tämmöinen suomalainen tunnettu teatteriohjaaja, niin hänellekin tuli yllätyksenä, kun mä muistin, mikä meni New Yorkissa taksiin, ja sitten siellä olikin tänään sitä, taksikuski olikin sitä Jugoslavian alueelta kotoisin, ja tuli aika tiukkaa tekstiä Martti Ahtisaarasta. Hänhän oli toi maksettu kaveri tähän. Siis meillä ei ymmärretä, siis meillä oli, silloin kun mä olin kaupallinen sihteeri, niin tavattoman suuri etu se, että me emme olleet mitään siirtomaan herroja. Siis kun siinä oli siis Singapore oli ollut toi kruunun kolonia ja itsenäisty Malesia oli ollut osa brittien imperium ja Burma ja toi näin päin pois. Ja Ranska oli ollut Indokiinan kontrollissa ja muuta, niin oli etuna se, että me emme ole tappamassa ihmisiä näissä siirtomaissa. Ja nyt me on liitytty niin kuin tähän moottoripyöräjengiin, ja me osoitamme, että me olemme vielä kovempia tappajia, ja tapataan ketä vaan pitää. Me on hulluja. Siis me on tuhottu Suomen olemisen perusteet. Joo. Siis ja nyt kun maailma niin kun muuttuu tähän, että syntyy se BRICS-yhteisö, ja me olemme sen ulkopuolella, niin mitä meille jää nyt sitten Natossa ja Euroopan unionissa? Ei mitään. Siis ei mitään muuta kuin me ollaan palkkasotureita. Ja me olemme veloissa. Siis se on posketon katastrofi, mihin me ollaan ajettu. Ja nyt me ei käydä kauppaa, minkäännäköistä kauppaa Venäjän kanssa. Siis raja suli. Ja kun ajatellaan, että oli Berliinin muuri, ja oli suuri saavutus, että Berliini sitten se muuri hajotettiin, niin me on rakennettu nyt uusi rautaesirippu tuohon Venäjän Suomen välillä. Aivan. Ja mitä hyötyä siitä? Se on siis järjen vastaista. Ja niin kuin toi Keijo Korhonen aikoinaan totesi suomalaisella klubilla, kun piti esitelmää, että Suomi on kuin mielisairaala, jota potilaat johtaa. Ja sellainen me ollaan. Siis meillä oli valtava etu silloin, että me olemme puolueettomia. Ja me saatoimme tehdä kauppaa ihan minne tahansa. Ja nyt me on suljettu yksi suuri markkina pois itseltämme, niin kuin toi Venäjä. Ja nyt me myöskin härnätään Kiinaa. Siis voi hyvä sylvi. Siis täällähän on hullut johtaa Suomeen. Täydelliset kaistapäät. Joo. Siis me uhitellaan Kiinaa. Me on, kun meidän etu oli, ja se on nyt edelleenkin olemassa, joka on tuhottu, siis sama rautatie Neuvostoliittoon. Ja siitä jopa Kiinaan saakka. Tavarat pakataan, laitetaan suomalaisella tehtaalla edullisesti, ja sitten junavaunut kuljettaa niitä eteenpäin. Ja meillä oli tämä lentoyhteys. Siis Siperian yli lennettiin. Ja nyt ei lennetä yhtään minnekään. Ja kun Kiinaan lennetään, niin matka-aika on pidetty 4 tuntia. Ja lentokoneen kai pitää välillä tankata. Ja toi henkilökunnalla on ongelmia siinä, kun matka on pidempi. Siis me on tuhottu meidän olemisen perusteille. Siis täysin. Joo, ja tämä on, niin just mistä sä puhut, niin tämä on tämä Suomen skitsofrenia. Eli aivan. Nyt niin kuin tällä meillä nuoremmalla polvella, niin esimerkiksi 2000-luvun lopussa syntyi tämä SLAS. Ja se lähti sitten 2010-luvulla niin kuin isommasti menee, ja nyt se on näitä maailman isompia tämmöisiä startup-tapahtumia. Ja nyt se on mennyt myös mielestäni, niin mä oon ollut sillä vuodesta 2015 eteenpäin niin kuin joka vuosi. Ja nyt se on mennyt semmoiseksi, että siellä ei enää niin kuin tämmöisiä uusia keksintöjä oikeastaan ole, vaan ne isot yritykset on sen vallannut. Mutta tämä Suomen skitsofrenia niin on näin, että kun SLAS alkoi, niin silloin tämmöiset Aalto-yliopisto ja tämmöiset korkeasti koulutettu ihmiset, niin he koitti sen kautta päästä töihin niin kuin isoihin yrityksiin, saada hyvää työpaikkaa. Mutta kun tuo kulttuuri kehittyi, niin se kääntyikin aika nopeasti se, että tämä olikin tarkoitus perustaa oma yritys ja saada sille kansainvälistä rahoitusta ja alkaa toimia. Niin se oli semmoinen, että tapahtui aika nopeassa tahdissa, ja Aalto-yliopisto vei tähän yrittäjyyteen. Mutta sitten kun tämä toinen puoli Suomessa tekee kaikkensa, että sitä ei tapahtuisi, että se tuhottaisi. Eli niin kun oikea käsi tekee, niin vasen käsi toimii toisella tavalla.
Ja tämä on se älytön paradoksi, mikä meillä Suomessa on. Ja tämä on just sitä, mistä puhuit, että meillä ei nähdä tällä hetkellä sitä omaa etua, hyötyä, vaan me toimitaan muiden ohjeistuksella, ulkomaiden ohjeistuksella. Ja totta kai he haluavat, että heillä menee hyvin. Ja heillä menee hyvin, kun kielenpanijat on vedetty alas. Joo, toi Aalto-yliopistokin, sehän on katastrofi toi. Mähän opiskelin siis Polilla. Tein korkeakoulu, että mä oon harvinainen kaveri siinä, että on opiskellut siellä ja sieltä valmistunut, siis vanhasta Polista. Ja toi asuin Otaniemessä. Niin tämä on täysin järjetön juttu, mikä on tehty, että liitetty niin kuin kolme erilaista korkeakoulua yhteen ja kuvitellaan, että sieltä tulee nyt sitten uusia Nokioita. Siis tämä oli se niin kuin yksi kantava idea. Ja toi, kun näillä ei ole mitään yhteistä. Siis teillinen korkeakoulu perustuu siis matemaattiseen älykkyyteen. Sulla pitää olla hyvät fysiikan ja kemian tiedot. No sitten kauppakorkeakoulu, se ei perustu matematiikkaan, vaan se on ihmisen luomia sääntöjä ja kuvioita ja markkinointi, kaikki tämmöinen. Jossain määrin matematiikkaa tarvitaan. No sitten me otetaan tämä taidepuoli. Se on ihan oma maailmansa. Ja ihan oma maailmansa. Sillä ei ole mitään tekemistä niin kuin sen perusfunktion kanssa teknillinen korkeakoulu. Siis se ei ole mitään iloa, että naapurihuoneessa niin kuin kaveri piirtää elävää mallia ja toinen miettii toi ydinfysiikan ongelmia ja näitä. Ei mitään. No minkä takia tämä hulluus on tehty? Siis no mulla on teoria se, että no ensinnäkin siihen tuli siis tämä korruptio siinä, että joo, lopetetaan nyt ne opetus kaupungissa ja siirtää tämä porukka kaikki Otaniemeen. Eli joku tekee fyrkkaa siinä, kun tehdään uusia taloja. Toinen ehkä se ratkaiseva oli, että tämän taidepuolen päällikkönä oli silloin kaveri nimeltään Sotamaa. Ja hänen ongelmansa oli ilmeisesti aina saada rahoitusta tähän omaan taidepuoleensa. Että todistaa se, että kuinka se on niinku tärkeä ja järkevä, niin kuin se onkin. Ja sitten se keksi tämän, että kun Nokia alkoi menestyä, teki kännyköitä, niin siinä niinku yksi markkinointikeino oli se design, että minkä näköinen se kapula on, joka ei kuitenkaan ole se ratkaisu. Niin tällä tavalla hän saa niinku markkinoitua, että nyt pistetään yhteen. Ja hän saa sitten, hänen toi opintosuunta tai mitä hän promovoi, niin hyötyy siitä, että se on niinku osana isompaa systeemiä, jossa hän voi tapella rahaa siihen taidepuolelle, mikä on tärkeä. Mutta ne on aivan oma sektori. Ja nyt yksi suuri munaus, joka siinä on esimerkiksi tehty, että tämä arkkitehtipuoli on liitetty tähän taidepuolelle. Ja arkkitehtuurihan oli osa teknistä korkeakoulua. Ja siinä se pitäisi ollakin, koska siis arkkitehtuurin perusidea ei ole se estetiikka, vaan rakennustekniikka. Siis estetiikka ja se taidepuoli tulee niin kuin kuorrutuksena siinä. Ja nyt muualla tämä arkkitehtipuoli on nimenomaan osa niin kuin tätä rakennustekniikkaa. Ja arkkitehdilla on esimerkiksi vastuu kokonaisprojektista. Siis se ei ole sitä ainoastaan, että se tekee joku elkkarin piirustukset ja sitten joku rakennusinsinöörin pitää miettiä, kuinka helvetti rakennetaan. Ei, vaan sille opetetaan myöskin tätä lujuuslaskentaa ja muuta, että se on vastuussa siitä kokonaisuudesta. Koska se kokonaisuus on nyt, joka on tärkeä ja kehittyy, kun tulee uusia materiaaleja. Ja nyt meillä on tehty tämmöinen munaus, helvetinmoinen munaus. Siis se olisi pitänyt olla osa sitä polia. Ja puhumattakaan, että siinä välillä sitten, kun siellä oli tämä yksi ihmeellinen rehtori, joka halusi lopettaa jopa laivanrakennuskoulutuksen. Että suljetaan ja tehdään, että kun ei nämä laivoja tehdä, kun telakatkin on konkurssissa. Ihan hullua ajatusta, että halutaan lopettaa, kun meillä oli siis tämä laboratorio Jäälabra, jossa voidaan kokeilla, että kuinka laivat liikkuu jäässä, joka oli se meidän siis laivateollisuuden ydintä, jäätä murtavat alukset. Siinä me oltiin hyviä. Ja me oli saatu tämä know-how sillä, että me oltiin voitu tehdä Neuvostoliitolle isoja murtajia ja opetettu siinä. No missä nyt me on tapettu se sektori, siis tämä Helsingin telakkakin olisi saamassa. Se oli saanut jo yhden tilauksen, mutta olisi ollut tullut kolme valtavaa murtajaa lisää.
niin ulkoministeri ei hyväksynyt sitä vientilupaa, joka oli täysin Suomen päätettävissä. Siis tämä on järjetöntä. Siis kun sanotaan, nyt otetaan nyt esimerkkinä toi jäänmurtajakin, niin sehän on hirvittävän toi vaativa projekti, ja sen kuluessa sä opettelet ja opiskelet. Sulle tulee tietoa tilaajalta, kun tilaaja kertoo, että mitä se, kuin sen pitäisi toimia. Niin sä saat valtavan määrän know-howta sieltä, että kun sä koetat nyt sitten tehdä tuommoisen hyvän. Ja nämä jäänmurtajat olisi ollut suurimpia, mitä siellä on koskaan tehty tuossa Helsingin telakalla. No kun ei sitä ole tilauksia, niin sulta häviää tämä know-how. Siis meillä oli, siis silloin kun järki pelasi vielä Suomessa, niin Rautaruukki kehitti erikoisteräksiä, laivateräksiä, laivalevyjä, nimenomaan, että ne kestää siis kylmyyttä. Koska joka oma tekniikkansa. Ja tällä tavalla me oltiin aivan huipulla niin kuin jäänmurtajateknologiassa ja monessa muussakin. Siis huippu, tämä liittyy nyt tähän, juuri tähän ideaan, että kuinka edullista tuo neuvostokauppa meille oli, kun Neuvostoliitto tilasi meiltä erittäin vaativia aluksia, jotka tekee tieteellistä työtä, niin niitä komponentteja ei voi ostaa kaupasta. Länsi niitä ei myynyt, ne oli salassa pidettäviä juttuja, niin me jouduttiin kehittämään itse. Ja meille kehittyi helkkarin korkeatasoinen elektroninen osaaminen, josta tehtiin rahaa. Siis toi, kun venäläiset halusivat tilata ja halusivat jotain, niin totta kai, no me tehdään, mutta se maksaa. Ja kun ajattelee, että yksi laivatilauskin saattoi olla 20 laivaa kerralla samanlaisia. Niin se oli vaan meille telakkayhdistyksen tehtävä sitten jakaa se tilaus. 20 laivaa, yksi tilaus. Sinä aikana silloin laivoja piti raottaa 20 vuotta jopa, että sä saat tilauksia telakalle. Niin venäläiset maksoivat etukäteen. Ja meillä oli ongelma siinä, Suomen pankki ei voinut antaa niitä ennakkomaksuja telakoille, ettei aiheuttaa inflaatiota, niin jarrut. Pisti sulkutilille. Ja tällä tavalla meille syntyi siis valtavan korkeatasoinen telakkateollisuus, kun ajatellaan, että telakkateollisuus sortui Ruotsissa, se sortui Englannissa. Niin meillä se pysyi pystyssä. Ja sitten toi nimenomaan Martin Saarikangas oli se, joka toi tämän risteilybisneksen ja ylläpiti sitä niin, vaikka toi muut ajoi tätä Helsingin telakkaa, Wärtsilän telakkaa konkurssiin. Niin hän saattoi pitää sitä pystyssä. Hän teki taikatemppuja siinä, että se konkurssi ei edennyt. Siis oli ihan tuntien kysymys, että toi, millä hän vältti. Kun silloin Suominen oli kauppa- ja teollisuusministeri ja kankes sitä toi konkurssi, niin ei ymmärtänyt. Siis tähän oli toi nahkatehtailijan toi perintö ja tämä Suominen Nakkilasta. Ja hyvä selvä siis, kun siihen liittyy valtava määrä teknologiaa siihen laivan tekemiseen. Meillä oli alihankkijoita. No se on nyt edelleen pystyssä sitten, mutta toi, nyt kai tuon Helsingin telakan omistaa vielä venäläinen taho ja toi Turun telakat omistaa saksalaiset. Ja sitten toi yrittää pyristellä sitten Raumalla tämä yksi telakka, joka yrittää vääntää nyt näitä sotalaivoja. Ja ne on kai 2 vuotta nyt ainakin myös. Ja kun ajattelee, sehän on ihan kiemurtelu se Rauman telakkakin, koska mihin ne voi myydä sit sitä sotalaivateknologiaa? Sä en sitä minnekään myy. Siis se on ihan selvää, että USA ja NATO-maat tekee omat sotalaivansa. Siis sitä teknologiaa ei luovuteta minnekään. Siitä ei ole mitään hyötyä, että me osataan tehdä sotalaivoja Raumalla ja toi yritettäisiin myydä jonnekin. Ei se ole myytävissä, koska sitä ei osta kukaan. Pieni, sinulla tuli niin paljon todella tärkeää asiaa, niin aukaistaan vielä, että me nuoremmat polvet, niin mehän ei ymmärretä sitä, että se Neuvostoliittokauppa oikeasti kehitti sitä suomalaista teknologiaa, koska kuka neukuille sitä olisi sitten niin kuin kehittänyt. Aivan. Meidän naapuri, joka on tässä lähellä, ja silloin kun rajat oli kiinni, niin en minäkään sitä tajunnut, että tuossa on 5 miljoonan kaupunki lähempänä Helsinkiä, kun Oulu on lähempänä, kun Oulu on Helsingistä, missä mä asuin.
Niin, tämä on se älytön ero. Ja sitten toinen asia, että vaikka me ollaan nähty, miten meitä vedetään hanuriin, niin me edelleen ollaan sinisilmäisiä ja uskotaan, että siellä on se iso, iso, hieno setä Samuli. Mutta me viime jaksossa puhuttiin tästä kahdesta sukellusveneestä, kun CIA oli ilmeisesti katsonut, että no ei nämä Suomen passit semmoisia osat kuitenkaan tehdä, niin sen kun yritätte. Ja ne perkeleen rakensi semmoiset, että mennään siihen 6000 metriin. Ja ne meni neukkulaan, jonka jälkeen CIA sanoi, että jos te jatkatte tota, niin me vedetään teidän koko yritys alas. Aivan. Kyllä. Eli tämä on sitä hienoa, hienoa yhteistyötä, mitä Jenkkilä toimii. Aivan, totta kai. Mennään tässä jaksossa sitten, niin lähdetään vielä perkaamaan, että mikä oli tämä iso geopolitiikka sitten, millä tämä esimerkiksi tämä Nokian kännykkäajo ajettiin alas. Ja kun mietitään, minkälaisia tämä Ollila teki sinne, niin kun otti Elopi toimariksi, joka ekana haukkuu omat tuotteensa ja paskaksi. Ollila ei ole koskaan ymmärtänyt ilmeisesti, että mihin se perustui se Nokian niin kuin kännykkämenestys ja miten se niin kuin tuhottiin. Eli siis tämä Nokian elektroniikka lähti liikkeelle siitä, kun Suomi oli tilannut ydinvoimalat Loviisaan Neuvostoliitossa. Niin se instrumentointi, me tehtiin instrumentointi. Eli tässä oli jälleen se suomalainen älykkyys, että Neuvostoliitosta ostettiin sitä, mikä sieltä on hyvää. Ja sitten me yritetään sitten tehdä siihen sitä, mikä on tarpeen. Ja Nokia hoitti sen instrumentoinnin. Ja se loi sen pohjan Nokian instrumentti ymmärrykselle. Ja siitä lähti sitten kehittymään toi kännykkä. Mä tunsin Kari Kairamon. Ja toi oli hyvät keskustelut aikoinaan, kun hän kävi Singaporessa ja tuli niin kuin se idea, että okei, mikä on se juju? Mikä on se juju, joka nyt, mitä Kari Kairamo ajaa? Ja toi, siinä tuli se, että se seurasi semmoista konferenssia siellä, jossa puhuttiin siruista. Ja hän hoksasi sen, että tämä on tulevaisuus. Että sirut mullistaa niin paljon elektroniikkaa, että siihen Nokian pitää mennä mukaan. Ja sitten se lähti. Ja toi erilaisilla tempuilla sitten toi Kari junaili sitä firmaa. Siihen liittyi sitten se, että Nokia osti niin kuin toi Ericssonin elektroniikkateollisuuden ja rupesi tekemään myöskin noita televisioita. Hän osti siis know-howta. Hän osti ihmisiä, jotka osaa elektroniikkaa. Siis ei hän nähnyt, että tuo televisio on se tulevaisuus ja muuta, mutta oli pakko ostaa tämä. Osti ihmisiä, jotka osaa tehdä elektroniikkaa. Ja tällä tavalla nopeutti. No sitten Karilla oli myöskin se idea, siis kun Nokiahan oli lähtökohtaisesti, se oli pieni paperitehdas, teki vessapaperia ja muuta Nokialla, niin hän laajensi tarkoituksella myös tätä vessapaperituotantoa. Että se oli kai suurin Euroopassa, teki vessapaperia. Idea siinä oli se, että se liittyi, siis Nokia osasi tehdä vessapaperia, mutta pienet tehtaat, mutta sitten ostetaan paljon ja tehdään isosti, niin firmaan tuli know-howta, että miten kuluttajalle myydään. Koska vessapaperin myynti on niin kuin kuluttajamyyntiä kuluttajille. Ja tällä tavalla luotiin ymmärrystä ja know-howta, kuinka sitten voidaan myydä esimerkiksi kännyköitä, kun se on kuluttajatuote. Nämä olivat näitä suuria kuvioita. Ja se, mitä siinä sitten, koska se vaati rahoitusta ja muuta, niin hän toi junaili Nokialle omat rahoituskanavat ulkomaille. Ja siinä sitten taas Nokian suomalaiset rahoittajat ei tykännyt, niin kuin Syppi ei tykännyt. Että Kari lähti vähän liian suuriin kuvioihin, joka oli pakko, koska ei Nokia voinut olla siis suomalaisten pankkien ahdingossa. Ne on liian pieniä, eikä niillä ole joustavuutta, eikä ne ymmärrä. Ne oli pakko hypätä niin kuin kansallisille markkinoille. No ei häntä sitten edes pidetty, koska hän niin kuin astui tavallaan muiden varpaille. Hän oli liian innovatiivinen johtaja. Ja sitten tiedetään, että ajautui sitten tilanteeseen, jossa hän teki itsemurhan. Mutta sitten siellä sitten alkoi Ollila touhuta ja toi markkina oli tehty, eli Nokian kasvulle luotu se pohja. Markkinat imi puhelimia. Siis ei tarvinnut mitään ihmeellistä siinä olla, koska se oli innovatiivinen
koska Karin, tämäkin täytyy sanoa, siis Karin sisar oli naimisissa toi Tarjanteen kanssa, joka oli itse toi tekniikan tohtori ja oli hommissa tuolla Sveitsissä, jossa suunniteltiin niin kuin näitä standardeja. No onhan nyt selvää, että Kari toi sai tietää, että minkälaiset standardit ollaan kehitteillä. Taikka saattoi vaikuttaa siihen, kun hänen sisaren mies istuu siellä pallilla ja just suunnittelee näitä. Eli Nokia sai tätä kautta sisätietoa ja pystyi valmistautumaan siihen. Ja näin. Ja toi, tuli siis ensin ne markkinat, tuli tämä Pohjoismaiden yhteistyö ja toi puhelimille yhteinen standardi. Ja siitä sitten lähti maailmanvalloitus. Ja kun tämä oli loistava keksintö sillä tavalla, koska puhelinteollisuus oli hyvin, hyvin kartellisoitu, niin esimerkiksi Yhdysvalloissa, jossa oli siis American AT&T, American Telephone and Telegraph, joka kontrolloi kotimaan puheluita, ja sitten oli ITT, International Telephone and Telegraph, joka oli kontrolloi kaukopuheluita. Niin ne oli jäätyneitä. Sulla oli siis valtava markkina siinä, kun se monopolihomma oli jäätynyt. Ja tulee uusi innovatiivinen aparaatti, joka murtaa nämä rajat. Ja siinä se oli sitten, ja sitten kun Nokia oli aikansa niin puhelimia tehnyt ja muuta ja kehittänyt teknologiaa, niin sitten tietysti muut pojat katsoivat, että hei, että tämä on vähän liian suurta teille. Että te olette alueella, joka nyt oikeastaan teille ei kuulu, että me otetaan nyt tämä pois. Ja siinä sitten on. Ja tilanne on se, että Euroopassa oikeastaan ei tehdä kännyköitä. Eli kännykkä on monopolisoitunut Kiinaan ja Etelä-Koreaan ja Apple tekee puhelimia Kiinassa ja muuta. Ei meillä ole mitään. Ja meillä ei olla siinä ydinjutussa, että me tehtäisiin siruja. Siis Eurooppa ei tahdo ymmärtää, että me ollaan ihan kehitysmaa näissä jutuissa. Täysi kehitysmaa. Joo. Ja me lähdetään mennä tuohon kohta. Sulla on tullut niin paljon, meillä on taas tullut, mä tiesin, että tässä tulee niin paljon asiaa, mutta me mennään tähän Nokia ja tähän sirujuttuun ja kohta puoli, mutta mennään taaksepäin vielä, niin, eli palataan tähän Aalto-yliopistoon ja tähän vaiheeseen, eli sitten tähän niin kuin taidehommaan, niin Suomessahan on se 2013 tehty se, että yhdistettiin nämä Kuvataideakatemia, Sibelius-akatemia ja Teatterikorkeakoulu. Ja mä en kaikkea, mitä toi Aalto-yliopistossa, niin mä en ole niissä ollut silleen niin kuin mukana niin tarkasti, mutta toi vaihe. Ja varmaan toi, mitä sä sanoit, niin pitää omalta osaltaan paikkansa, että mitä tapahtui sinne arkkitehtuurissa, mutta näin, kun se homma pitäisi, koska sen taide-elämän pitäisi ehdottomasti mennä siihen suuntaan, mitä toi elinkeinoelämä on. Mutta silloin, kun se tehdään, niin se pitäisi mennä sillä tavalla, kun tietokonealalla meni, eli se elinkeinoelämä meni sinne semmoiseen ajanvietto kautta kulttuuritoimintaan, tai miksi nyt tämän peli lasketaan. Sehän on myös kehittävää, niin kuin kaikki sakkepelit ja muut, että mä en tarkoita mitään semmoista, vaan se sanotaan, että tämmöisen tietyn tyyppisen taidesysteemiin, ja silloin se tuli, että se elinkeinoelämä meni sinne, eikä sille, että se vitun, anteeksi, nyt mä kiroin, mutta mä alan kiroa, kun mä alan puhua näistä taide, kun mä aion rämpiin noiden kanssa tänään jatkuvasti, niin se harrastelijamainen, esimerkiksi kun kaupunginteatterit syntyi 60-luvulla, niin Suomessa oli nämä työväenteatterit, harrasta- ja amatööriteatterit, missä oli hyviä juttuja myös paljon mukana, mutta siellä on just tämä kulttuurimarksistinen, tämä ideologia oli siellä niin kuin aina messissä. Mutta ne on harrastajia, ja heidät tehtiin temppu työllistämällä ammattilaisia, kun synnyttiin nämä kaupunginteatterit. Ja tämä systeemi, että tämä näin, vähintään 70% niin tulee julkisella rahoituksella siitä toiminnasta. 80-luvulla vielä oli noin kaupunginteatterit, jotka ei tehnyt edes produktiossa budjetteja. Et se on ollut täysin harrastamasta. Ja nyt tämä vienti on 0 euroa hyvin lähellä, mikä on niin tuossa teatterisysteemissä. Musiikissa se on noin 90 miljoonaa sisältään nämä kenelekit, kaiuttimet ja muut. Nyt voi tulla vähän vääräkin tieto, mutta se taisi olla pelkkä se musiikin vienti nyt 15 miljoonaa. Eli niin kuin ihan nothing, mutta 15 miljoonaa enemmän kuin tätä näin tuossa kulttuuripuolella. Mutta se peliala, joka just
seuraa niin sanotusti niitä samoja periaatteita kuin vaikka tämä laivan valmistaminen, se logiikka, niin se on sitten 2,4 miljardia. Saattaa olla jopa 3 miljardia, mä en nyt viimeistä nyt en nähnyt tätä näin. Eli se kasvaa koko aika. Ja tämä on se systeemi, että tämmöinen toimintaperiaate meidän pitää saada siihen ammatilliseen taiteeseen. Huomaa, eri asia on kaikki, kun tehdään työväenopistoja tai opettaa ihmisiä ja, tai opettaa ihmisiä soittaa viulua ja näitä muita. Mutta tässä, kun musiikki tekee tilastoja, taidealama on aina se, että valhe, emävalhe, tilasto. Siinä ei ole poikkeuksia. No aina ne tilastot on ihan älytöntä bluffia. Ja nyt nämä bluffit on tätä näin erilaisia. Eli nyt kun musiikki tekee nämä tilastonsa, eli nyt se on semmoinen 890 miljoonaa, melkein miljardin ne laskee, että se alan kokonaisarvo on. Sitten sä lähdet määrittää, mikäköhän se kokonaisarvo, mitä se tarkoittaa? Siinä ei lue liikevaihto, vaan siinä on kokonaisarvo. Sitten kun sä lähdet sitä tonkin, niin siinä on tietysti laitettu tämä klassisen musiikin kaikki koulutus ja muu, joka on, siis se on ansiokasta, hyvää, mutta se ei ole ammatillista toimintaa, vaan se on tätä näin, sitä koulutusjuttua, mutta silloin aikoinaan siihen piti satsata, että me pystyttiin alkaa sivistää ja tekemään ihmistä, niin sitten on jäänyt se toimintatapa sinne olemassa. Mutta sitten taas tuossa teatteripuolella, niin siinä sitten sanotaan, että omat tuotot ja tuet. Eli, ja se on justiinsa se, eli nämä kaupunginteatterit, niin yli 70% on julkisilla varoilla on kaupunginteatteri, missä menee yli 90%kin toi. Ja tämä tekee sen, että se ei uusiudu sitten millään tavalla. Ja se on siis semmoinen, että sitä periaatetta, jos tämmöinen periaate tulee tuonne, niin kuin sanot, Aalto-yliopistoon, niin sehän tuhoaa sen toimivan insinööri ja muun systeemi, koska se ei vaan ei toimi. Se on saatanaista helvetin marxismia. Ja nyt tämä sana loppu tulee tässä, niin sinänsä se on hyvä systeemi, että just tämä taide, niin kuin tämä luova porukka, sitten sulla on insinöörit, ja sitten sulla ikinä on niin kuin rahamarkkinointi ja kaikki nämä. Jos nämä pystyt naittaa hyvin yhteen, joka on äärimmäisen vaikeaa, vaikka se tuntuu niin kuin näin, niin kuin Jali säkin totesit just, että kun ne toimintatavat niissä kulttuureissa on niin erilaiset. Mutta jos siinä onnistuu hyvin, niin siinä meillä on niin kuin aikamoinen niin kuin winning formula, ja se pelijalla on jossain määrin siinä onnistunut, ja sitten toi, esimerkiksi toi Apple puhelimissa, niin kun nehän oli kännykässä, kun sieltä alkoi tulla Nokia-kännykässä, kun tuli niin enemmän niitä toimintoja, niin ne oli niin insinööri niin kuin viritelmä, että siellä oli ihan tyhmiä niitä toimintoja, appseja, ja sitten siellä oli niitä oleellisia, mutta silloin kun siellä oli ne, että se lähti sitä lähtöisesti Applella, eli miten me voidaan parantaa ihmisten elämää, se oli niin kuin se why, arkielämä. Niin silloin pystyttiin viemään sitä business to customer-tuotetta eteenpäin. Suomihan on hyvä ollut näissä business to business, eli niin kuin just jäämurtajatkinhan niin kuin business to business niin kuin tuotteita. Mutta mä voin vielä laittaa sitten, niin mä laitan tuohon alapuolelle, niin siinä on, mitä mä oon tehnyt, on ammatillisen taiteen kulttuuriohjelma, niin siinä sitten aukaistaan tätä enemmän, että miten tätä taidepuolta pystyttäisiin viemään, niin että siitä kasvaa elinkeinoa ja vientituotetta, ja sitten myös, miten me saadaan synnytettyä turismia kotimaahan. Mutta tämmöisen mä tähän vaan, niin mennäänkö nyt sitten? Meillähän on, me ollaan unohdettu tässä kulttuurissa siis, että mihin se on perustunut. Eli meillä oli se kalevalainen tausta, ja meillä oli niin kuin oma ainutlaatuinen kulttuuriperintö, josta voidaan nyt sanoa, että se oli kalevalaista. Se lähti sieltä ja se on vanhaa. Siis meille on valehdeltu meidän lähihistoria. Ihan niin kuin, että me oltaisiin synnytty silloin, kun ruotsalaiset tuli tänne ja olevinaan toi kristinuskon, joka ei pidä paikkaansa. Meillä oli kristinusko jo ennen kuin ruotsalaiset tuli tänne. Ja Lalli ei suinkaan tappanut sitä Henrikkiä, vaan Lalli oli jo kristitty sinänsä. Siis meillä kristinusko oli tullut jo muutamasta vuotta toi Kristuksen syntymän jälkeen. Se oli tullut ortodoksina. Ja meillä on ollut siis valtava kulttuuri, jonka ruotsalaiset tuhos. Siis Suomessa on ollut kuninkaita. Ja siitä on tarvoja, mutta kun tämä historia
on tuottu, ruotsalaiset on tuonut sen. Sitä on kirjoitettu tuohelle ja muuta, ja näin ne on poltettu meidän vanhat kirjastot. Ja nyt pikkuhiljaa alkaa niin kuin syntyä, että kuinka vanhaa tämä suomalaiskulttuuri on. Ja kuinka, minkälaiset yhteydet, nyt kun tässä niin kuin venäläisiä solvataan ja muuta, eikä ymmärretä, että Iivana Julmakin oli suomalaistaustainen. Joo. Siis se haudattiin Itämeren suomalaiseen tapaan. Et se oli toi yksi tämmöinen. Ja sitten kuinka toi brittien kuningassuvut niin kuin periytyy suomalaisuudesta. Et Suomessa on ollut toi tämmöinen joukko. Ja sieltä tulee se suomalaisuuden niin kuin toi kulttuuri, johon me voidaan perustaa ja markkinoida. Mutta kun meillä tuhotaan nyt tällä hetkellä suomen kieltä oikein olan takaa, että se on niinku ihan selvä siis projekti, halutaan korvata suomen kieli ja tulee englantia. Et englantia työnnetään jatkuvasti eri paikkoihin. Ja tämä on typerää. Siis kun nimenomaan suomalaisuus, sitä voidaan viedä tuonne sumerilaiseen kulttuuriin jopa. Keihänpää toi kirjoitusta ja vaikka mitä, nuolempaa kirjoitusta. Mut meidät on haluttu pitää, että me ollaan jotain alkuasukkaita ja sitten me kuulutaan länteen. Voi helvetti, kun me on Suomesta viety länteen kulttuuria. Siis Joo. Ruotsissa oli, ne hautas pakannallisella tavalla vielä, kun meillä oli kristillinen hautaustapa. Ja Ruotsissa on ollut toi ortodoksisia luostareita. Että se kristinusko on tullut toi Suomen kautta Ruotsiin, eikä päinvastoin. Kysymys on ollut siitä, että paavi halusi siis Suomen omaan niin kuin rahastukseensa ja antoi ruotsalaisille oikeuden ottaa Suomi haltuun kontra, että me oltaisiin oltu niin kuin ortodoksisysteemin vallassa. Ja tämä on se suuri taistelu, joka on taustalla nyt tähänkin taisteluun, jota käydään, kun sanotaan, että me kuulutaan länteen. Mihin helvetin länteen? Ja miksi me halutaan sinne kuulla, että lännen arvot? Sitä, että tapetaan intiaanit sukupuuttoon ja toi arvostetaan toi orjuutta. Mennään siis tuolta Afrikasta on viety 130 miljoonaa orjaa. Vietiin 13 miljoonaa aikaa tuli perille. Lopukku oli matkalla. Jumalauta, me ollaan tämmöisessä sakissa, siis varsinainen murhaporukka, niin kuin belgialaiset ja muuta, jossa Belgian kuningas Leopold omisti, siis se oli yksityisomaisuutta se Kongo. Ja siellä kerättiin tätä kautsua. Ja jos ei neekeri kerännyt tarpeeksi paljon, niin käsi katkaistiin. Oli esimerkkinä siinä, että toisen kerää sitten vähän akran. Se Joo. oli hänen yksityismaa. Joo, hyvä, kun otat noin esiin. Ja justiinsa, mä voin laittaa tähän, niin tässä Tyrnävasossa on toi Tatu Tynin San Sibelius Finlandia, Isaskarin tarina. Eli siinä on käyty Sippen Finlandia, mihin ollaan tehty tuonne meidän Astoria-salissa tämmöisen diginäyttämön, niin sitten ollaan tehty versio, missä sitten käsitellään tätä. Ja se on just se Isaskar, eli yksi 12 Israelin alkuperäisheimoista. Mannerheim käytti päiväkäskyssä muun muassa Isaskarin pojat. Ja tämä on se just, että kun mentiin sinne Egyptiin ja sitten Assyriaan, ja sitten sieltä on tullut Suomeen, ja toi oli jännä, kun sanoit sen just, että Kristus, kun tuli jo parista vuotta jälkeen Jessen kuolema, anteeksi, käytin tämmöistä termiä, niin ei ollut halveksi, mutta ei voi sille, että nuorella polvella voi puhua, niin mä olen samaa mieltä, että se tuli tosiaan jo siinä, ja se on ilmeisesti Arkangeli ja Pietarin seutu, mistä se on sitten on levinnyt, ja Suomestahan on löytynyt jo hautoja, oliko se 800-900 jälkeen Kristuksen olevia, mutta kyllä munkin näkemys on se, että se oli jo selkeästi aikaisemmin. Jotkut on puhunut, että se tuli 700 ja se tuli idän kautta, mutta kyllä mullakin on sen käsitys, että puhutaan ihan siitä niin kuin muutamista sadoista jälkeen Kristuksen. Kyllä. Niin. Ja jos mä vielä otan tuohon, niin just tukien tätä, mitä sanot, niin mä en ole tähän itse perehtynyt, mutta nyt kävi esimerkiksi tämmöinen väittämä, että hebrean kielessä olisi 600 sanaa, jotka on hyvin samanlaisia kuin suomen kielessä. Aivan, joo, kyllä. Joo, ei kyllä toi, ja meidän pitäisi tämä herättää, ja nyt on tämmöinen kato, että kun nyt on löydetty, väitetään, että eurossa on 2
ne kutsuu tämmöistä kumpua kuninkaiden haudoiksi. Ja Niitä ei ole avattu, kun ruotsalaiset ja ruotsalaistaustaiset tutkijat ei halua, että näkyisi ja löytyisi sitä, että mikä on meidän varhainen niin kuin, historia. Ne ei halua. Että, ja Suomesta löytyy paljon enemmän miekkoja esimerkiksi kuin mitä muualta. Eli meillä on ollut miekantekotaitoja näin ihan korkeatasosta. Ja tästä lähtee nyt se, sanotaan nyt, jos ajatellaan tätä kulttuuriperintöön rakentuvaa bisnestä ja muuta, niin tästähän se lähtee. Että tämä on valtava perintö, se voidaan kytkeä niin kuin Kalevalaan ja siihen mitä. Ja nämähän ymmärsi. Nämä toi Lönnrot ja sitten tuli Akseli Kallen Kallela, Sibelius, kaikki. Ne on ymmärtäneet paljon enemmän kuin me nykyisin, että mikä on se esihistoriallinen tausta ja merkitys. Ja siis ne älyssään tiesi, että ei helkkarissa, että toi Kalevala ei ole mikään yksi tarina, joka on joskus vaan yhtäkkiä syntynyt, vaan siellä on valtava tuhansien vuosien tausta ja perintö. Ja siinä Joo. tulee tämä yhteys Venäjälle ja muuta, jossa siis suomalaisuus vaikuttaa. Ja eli siis, no Putinistakin sanotaan, että se on Tverin karjalaisia. Joo, hänessä on Suomen verta. Niin. Mutta vielä otan tuohon taideyliopistoihin, just mitä sä sanot, niin mä en valitettavasti sen sanoa, että se taideyliopisto on just se, missä tätä, mistä sä puhut, niin sitä ei ole ollenkaan enää siellä. Niin. Siellä on vaan sitä niin kuin marxismia ja ilmastohömppä ja tämä, mikä on tehty, niin se on niin, niin surullista. Ja nyt oli esimerkiksi hiljattain, jokunen vuosi sitten, niin oli tämä Aleksis Kiven 150-vuotisjuhlavuosi Nurmijärvellä. Ja sinnehän tehdään sitten näytelmä. Ja tietysti Aleksis Kiven 7 veljeksestä. Okei. Mikä oli näytelmän nimi? 7. Ja niitä 7 veljestä, niitä esitti 7 naista. Ja tämä menee läpi. Ajattele, että tämä on ihan samanlainen juttu, kun sä vetää tuossa, että hei, meillä on nyt saan Sibeliuksen Finlandia, sitten yleensä tulee paikalle, niin vetääkin Ruotsin kansallislaulu. Eikö toi... Meillä on siis, kun meillä on, sanotaan toi, jotka kansakuntaa johtaa Sauli Niinistö, niin se on yksinkertaisesti niin kuin vähälahjainen kaveri. Kaverin toi pääsytodistuksen keskiarvo oli 6. No mitä tämmöinen kaveri, kun se on ylpeilee, ettei hän kiinnostanut aikoinaan historiaa. Siis hän ei yksinkertaisesti ymmärrä näitä juttuja. Ja sitten tulee perässä se muu lauma. Että ne ei niin kuin tajua edes, että mitä on suomalaisuus. Ei yksinkertaisesti tiedä. Siis, ja sen takia me tässä kusessa ollaan. Kun nämä niin kuin lukee lännen propagandaa, että meillä toi CIA on vaikuttanut SDP:ssä helvetin vahvasti heti sodan jälkeen ja sodan aikana jo. Alar Paasonenhan kavalsi papereita toi USA:n suurlähetystä, jotka sitten meni Neuvostoliittoon. Ja hän petasi sitä asemaansa sodan jälkeen, kun hän arvasi, että tässä käy huonosti. Ja eli hänhän sitten oli CIA:lla hommissa. Se on tietyllä tavalla ihan ymmärrettävää, kun meillä kävi sodassa niin kuin kävi, mutta meillähän kävi loppujen helvetin hyvin. Siis me yksi tärkeimpiä kirjeitä, oikeastaan 2 tärkeää, jokaisen suomalaisen pitäisi lukea, on siis se kirje, kun Marski lähetti Adolf Hitlerille 2. päivä syyskuuta 1944. Hallitus, mistä se voi lukea? Mistä se löytyy? Se on toi, löytää netistä ja mistä tahansa. Se on 1,5 sivua. Onko se suomeksi? Joo, se on suomeksi ja löytyy saksaksi myöskin. Ja toi, kun hän lähetti 2.9.44, ja jolloin siis eduskunta oli päättänyt, että pitää tehdä rauha. Ja mikä oli se, missä kusessa Suomi oli silloin, kun meidän oli pakko tehdä rauha. Siis Marski tiesi, että sodan jatkaminen vie tuhoon. Ja se ajoitettiin sitten se rauhan, välirauhan solmiminen siihen hetkeen, että viimeinenkin öljy- tai viljalaiva oli saatu Saksasta. Ja sitten se perustelu, minkä Marski antaa Hitlerille, oli, että toi ei ole resursseja. Jo venäläisten kesäkuussa tekemä suurhyökkäys on tyhjentänyt reservini.
ei voinut jatkaa enää. Se oli tullut niin paljon tappioita, kuolleita ja vammautuneita. Ei voinut jatkaa. Ja hän totta kai Marski, hän tiesi sen, että Hitler tai Saksa oli vedetty sotaan. Että se oli niin kuin, se Puolan retkinen oli ansa. Ja toi silloin lokakuussa ja 1939 amiraali Raeder totesi, että Saksa voimme vain kuolla kunniakkaasti. Koska Saksan sotaohjelma oli kesken. Laivasto-ohjelma oli kesken. Ne joutui ansaan. Ja siitä toi Saksa yritti pyristellä irti, mutta ei päässyt, ei millään. Ja sen oli pakko sotia, kunnes sitten tuli tappio, että puna-armeija vallotti Berliin. Toinen tärkeä Suomen toi kirje, joka kannattaa lukea, on Paasikiven ja toi puhe itsenäisyyspäivänä 1944. Siinä luotiin ne teesi, että mikä on Suomen asema. Ja silloin tuli tämä idea siinä, että muuan historioitsija ajattelun sanoi, että kaiken viisauden alku on tosiasian tunnustaminen. Tosiasioita vastaan asettuminen turhaa ponnistelua. Eikä voi viedä menestykselliseen tulokseen. Ja kullakin kansalla on omat tosiasiansa ja omat valtiolliset ongelmansa ja elämän kysymyksensä. Ja meidän toi Suomen ulkopolitiikassa on kaikkea hallitsevana maamme suhde suureen itäiseen naapuriimme, Neuvostoliitto. Tämä on se ydin. Ja nyt me ollaan rakennetaan sitten rauta-aitaa tuonne rajalle ja kaikki yhteydet katkaistu. Eikä ymmärretä, että mikä on, niin kuin, että venäläisyys on osa Suomea. Että siis me ollaan sukulaiskansa ja veriveljiä. Eli siis siellä on hirvittävä määrä suomalaisia vaikuttamassa. Sitten on tämä slaavilainen kulttuuri ja muu, mutta suomalais-ukrilaisuus. Joo. Ja toi, niin kuin Katariina Suurihan teetti aikoinaan selvitystä, että mistä venäläiset on lähtöisiä. Ja sitten siinä paljastui tämä Suomi-yhteys. Ja me ollaan perustettu Novgorod. Joo, Tai Novgorod. Eli 862. Tämä ei ole mistään tämän... Niin, Kiovaa ollaan perustettu. Joo, se oli 882 on Kievi. Ja 862 on Ruurik. Ja se on myös silleen, että se on se, mistä Venäjä laskee oman, niin kun meillä on 1917 se, niin se on heille 862. Aivan. Ja Novgorod. Ja tämä tieto, niin mä vaan törmäsin siihen Venäjällä. Risan, joka on semmoinen parista kilometriä suunnilleen Moskovasta, niin olin siellä Kremlissä museossa ja muuta. Ja sitten huomasin senkin, että aha, perkele, Risani. Sehän oli suomalaiskaupunki, heidän niin kuin, paikallisessa historiassa. Mä en nyt muista, mikä se oli 1000-1300 välissä, niin oli se ajanjakso. Mä en tiedä, olisiko voinut olla 1030, mutta itse kun mä en ottanut silloin kuvaa tai muuta, mutta semmoinen on paikallista. Ja Permi on suomalaiskaupunki ja muuta. Ja Siperiassa on meidän sukulaisia ja muuta. Toi Otto Donner, toi tää... Niin, ei sen etunimi ollutkaan Donner, mutta tämä tutkija Donner. Eikö se ollut Otto Donner? Isä. Isä tutki. Tutki niin kuin Siperia. Se oli, ensimmäinen reissu oli 2 vuotta. Siis se oli 2 vuotta Siperiassa ja yöpä ulkona, kun on pakkasta 60 astetta. Ja siellä siis väki on pärjännyt. Suomalaistaustainen väki ja hienosti on pärjännyt. Ja toi 2 vuotta se tutki niitä kieliä ja muuta. Sitten toinen reissu kesti vuoden. Ja hän oli siellä, eli ja pärjäs. Siis fantastisia tutkijoita ja muuta. Ja tämä rikkaus me ollaan haluttu unohtaa. Ja Marski, mitä työtä Marski teki siis niin kuin tiedemiehenä, kun teki sen 2 vuoden ratsastusreissun Pietarista Kiinaan. Siis keräs valtavan määrän myöskin tuommoista tietoa ja tiedettä ja muuta. Ja toi, ne on nyt ne tavarat pölyttyy tuolla jossain kansallismuseon kellareissa. Kun ne pitäisi tuoda esille ja osoittaa, että mitä tämä on. Kyllä. Ja saataisiin turismia ja muuta. Ja tämähän on kuin järjetöntä, että kun meillä on tuossa naapurissa 5 miljoonaa asuu Pietarissa ja ympäristössä vissi yhteis 10 miljoonaa, niin me on tuhettu tämmöinen turistilähde, ettei anneta viisumeen. Jumat sukka, kun Itä-Suomi eläisi sillä, nyt se kuolee. Kyllä. Me tapetaan, ollaan tapettu lipsävä lehmä ja syöty lihat. Joo.
siis ihan, ja kun ajattelee, että kuinka alkeellista on, että Sanna Marinkin, kun se väitti, että Suomi on käynyt sotia Venäjää vastaan, että me on voitettu ne. Siis tällä tasolla on tämmöisen henkilön ymmärrys ja tietotaito. Siis tämähän on karmeita. Ei me koskaan sovittu Venäjä vastaan, vaan Neuvostoliitto. Ja sitten ei me niitä voitettu. Me voitettiin sillä tavalla, että säilyi itsenäisyys, koska Marski oli niin taitava. Ja sitten tuli Paasikivi. Ja toi, tässä täytyy muistaa, että siis tämän taustallahan oli, Marskin politiikassa oli, että hänellä oli yhteys Staliniin, salainen radioyhteys Staliniin. Ja hänellä oli sitten ystäviä puna-armiassa, vanhoja sotakavereita. Ja yksi oli Sapožnikov, joka sitten kuoli toi keväällä 1945, ennen kuin Berliini valotettiin. Niin oli ystäviä ja tämä homma hoidettiin niin kuin tietyllä tavalla herrasmiesmäisesti. Että miten Suomen oli pakko sotia. Oli pakko sotia, kun ei ollut vaihtoehto. Ja sitten kun sota päättyi, niin ensimmäinen kulttuurivaltuuskunta, joka meni Moskovaan syksyllä 1945, niin Stalin sanoi, että kun sotakorvaukset on maksettu, niin tehdään kauppasopimus, joka on moninkertainen kuin sotakorvaukset. Koska Stalin tiesi, että me tarvitaan kauppaa. Me tarvitaan bisnestä, tilauksia. Ja sotakorvausten tekemisellä me oli luotu sitten jo pohjaa, että me oli pystytty kunnostamaan teollisuutta. Ja tässäkään ei ymmärretä, että kun meillä oli teollisuus siis ihan romuna, että kun ei sodan aikana oltu voitu uudistaa ja ajettu koneet niin kuin ihan paskaksi, niin ruotsalaiset oli pakko rahoittaa meidän työstökonehankintoja, koska oli pakko, että Suomi hoitaa sotakorvauksen. Niin se oli pakko rako. Ja maailmalla oli hirveä pula työstökoneista. Niin se käytiin vielä sotaa. Siis Saksahan sortuvasi keväällä 1945 ja Japani sitten syksyllä 1945. Niin toi me rakennettiin tämä. Ja nyt on pidetty huonona sitä sotakorvausaikaakin, koska se loi meille organisaation. Se oli suurin tämä soteva organisaatio, mitä Suomessa on koskaan ollut, jossa teollisuusjohtajat pelasivat yhteen. Että koska yksi tehdas nyt ei voinut tehdä tai telakka kaikkea, että piti jakaa. Ja tehtiin puulaivoja, koska siihen meillä oli kykyä ja taito. Ja rakennettiin tämä yhteistyö, koska ne tunsi toisensa, nämä sotakaverit. Niin ne saattoi puhelimessa sopia, kuin näitä hommia hoidetaan, koska oli pakko hoitaa. Ja se hoidettiin kunnialla. Ja saatiin siis semmoinen mylly aikaan, että me pystyttiin sitten tekemään uusia tuotteita Neuvostoliittoon. Neuvostoliitto tilasi meille piruviäkkään. Ja sitten kun ajatellaan, että vastineeksi Neuvostoliitto antoi öljyä meille hyvin paljon, että se oli se yksi tuote, niin me rakennettiin neste ja me jalostettiin venäläistä öljyä jopa niin paljon. Me optimoitiin siis tämä jalostaminen niin, että ilmeisesti, että toi öljy, lämmitysöljy oli niin kuin se suurin toi juttu, jota tehtiin, niin ylimääräisenä tuli bensiiniä, autojen bensaa. Niin sitä myytiin Ruotsiin, että Ruotsissa vissiin 60% auto käytti suomalaista bensaa nesteellä jalostettuna. No ei sitä ilmaiseksi annettu. Me tehtiin rahaa siinä hirvittävästi. Ja tällä tavalla niin hoitu tämäkin puoli. Ja nyt me ollaan tuhottu nämä mahdollisuudet. Tapettu kaikki. Siis sehän on itsemurha, kansallinen itsemurha, mitä me on tehty neuvostokaupan tai nyt Venäjän kaupan osalta. Ihan järjetään. Ja nyt ollaan rakentamassa sitä vielä suurempaa yhteisöä BRICS, jossa Kiina mukana ja muuta. Ja potkitaan kiinalaisiakin perseeseen. Joo, Suomen poika toi kurittaa kiinalaisia. Joo, tämä on kyllä näin. Tätä mä niinku ihmettelen. Ja kun mä olin 10 vuotta perussuomalaisissa ja nyt sitten mä vielä näyttä vaihtelen viestejä, kun esimerkiksi perussuomalaisten Itä-Suomen kansanedustajien kanssa, että menikö hommat niin kuin Strömsössä. Ja sitten tulee, että no, mutta hieno juttu, kun ollaan Natossa. Sitten vaan niin kun katsoo niiden touhuu, niin mä oon alkanut käyttää nyt tätä sanota, että kun mä katson teidän perussuomalaisten touhuu, se on silleen, että kun katsoo silleen, että sakkipeliä seuraus ulkopuolelta, missä mohukat leikkii kuningatarta ja kuningasta. Kyllä. Se on niinku moukkien hommaa tätä näin. Suomalainen poliitikko. Natosta, kun meidän olisi pitänyt
siinä on niin kuin kaksi isoa asiaa. Siinä on mitä NATO on nyt ja sitä voidaan arvioida, kummonen systeemi se on. Ja sitten on tämä Suomen mahdollinen tämä liittyminen, mitä se tarkoittaa. Ja siinä Suomen liittymisessä olisi pitänyt miettiä puhtaasti Suomen etua. Ja siinä ei ymmärretä, että siis NATOhan on kuollut systeemi. Siis ei NATO pysty sotimaan mitään maailmansotaa. Siis se kuolee siihen organisaation byrokratiaan. Siis kun sulla on kolme pääesikuntaa, jotka käy sotaa niin kuin Euroopan alueella, ja sitten sen takana on Pentagon, niin millä helvetillä ne ehtii, jos me ajatellaan niin kuin Rokka oli yksi sotilas meidän talvia jatkosodassa, niin miten sä niin kuin sitä Rokkaa ohjit jostain helvetin Pentagonista? Miten sä niin kuin motivoit sitä? Ei lähde. Ja ei ymmärretä, että siis NATO oli toisen maailmansodan loppunäytöstä, jossa vastassa oli silloin sitten uutena vihollisena haluttiin luoda Neuvostoliitto ja kommunismi. Siis se oli silloin se, jos se lähti. Ja se systeemi on kuollut. On tullut muita, jossa yksinkertaisesti pitää niin kuin yksinkertaisenkin miehen tuolla Mäntyniemessä ymmärtää, että on tullut muita voimatekijöitä, muun muassa Kiina. Sitten on Intia. Ja nämä valtiot ovat vapautuneet, niin kuin Afrikka vapautunut näistä siirtomaayhteyksistä. Maailma on muuttunut ihan toisenlaiseksi, mitä se oli silloin, kun NATO perustettiin 49. Silloin siinä oli tietty järki kerätä niin kuin yhteen, kun kuviteltiin, että nämä kaksi valtaa tappelee uudestaan jossain Euroopassa, joka ei tullut koskaan kysymykseen, kun vaikka Churchill oli pakottama tai houkutteli Yhdysvaltoja uuteen sotaan, käytetään ydinaseita, mutta Yhdysvallat ei lähtenyt. Kun se ei silloin lähtenyt, niin se sotamahdollisuus menetettiin. Ei tullut mitään. Ja nyt on vaan jumalattomat sotilasorganisaatiot, jotka on kalliita, jotka vaan on sitä varten, että ne nauttii palkkaa. Ja niillä on hienot sotapesät ja muut. Osetaan vehkeitä ja ne vanhenee ja muut. Ei siitä ole sotiaksi. Niin kuin toi Erkki Nuorberg piti esitelmän kerran, hän oli siis viimeinen työ, hän oli koulutuspäällikkönä pääesikunnassa. Mä oon hänen kanssaan jutellut ja näin. Hän kertoi yhdessä esitelmässä, että siinä vaiheessa, kun etelänpojan punaviininassakka jäätyy tuolla Karjalassa, niin siihen loppui sotiminen. Se on ihan selvä. Eihän näillä niin kuin Naton sotilaille, jos ne tulee jostain maalta muualta, ei niillä ole motivaatiota. Eihän ne lähde tapattamaan itseään, niin kuin joku Rokka pisti niin kuin Antti ja osasi sotia. Eihän, nehän pistää suomalaiset sotimaan, hyökkää säänny ensin, kato. Ja menkit ovat oppineet nykyään sen proksisotasysteemiä, ja se on se just mitä Ukrainassa nimenomaan. Ja miksi he eivät käyttäisi tätä systeemiä sitten Suomessa? Ja nythän tuli jo tämä päätös, että me haluttiin, mikä se nyt oli se pohjois-atlanttiliseen, kun Natolla on ne kolme käskykeskusta. Tai ne, niin just, joo, kolme. Joo. Oliko se Hollantia vai Bryssel, ei kun Hollantiko se katsotaan. Niin, ja sitten on Italia. Eli me ollaan nytten suojaamassa sitä Baltiaa justiinsa ja Viron tätä näin ilmatilaa. Ja hetkinen, onko näin ollut joskus aikaisemmin, kuten 1600-luvulla hakkapeliitta? Ja mitä me ollaan tästä opittu? Niin, ja ne puhuu Kalmarin unionista nyt, katsotaan tässä Pohjoismaat. Ja yritetään nyt tehdä, että me kuuluttaisiin niin kuin johonkin helvetin Pohjolaan. Me ollaan ihan oma kansakunta olla ja me ollaan kuritettu noita maita. Suomalaiset kuninkaathan on ollut perustamassa Ruotsia, Norjaa, Tanskaa ja Englannin kuningasuone. Ylpeilee siellä. Wilhelm valloittaja ylpeilee sillä, että sillä on suomalaista verta. Mutta mennäänkö nyt vielä sitten tähän Nokia-juttuun? Ja, koska se on niin kiinnostavaa, että tämä on myös sillä, että mullekin tämä tuli sitten jossain määrin niin kuin uutena, mutta kun ymmärtää sen geopoliittisen niin kuin pelin isommin, niin mä otan, jos mä esittelen tämän Hannu Laaman, niin eiku Laaman, niin Hannu Krokeruksen. Aivan. No se oli osa siitä, kato, että tämä pistettiin konkkaan tämä. Joo, otapa, nyt tuli ihan väärää pieni hetkonen, niin mä vaihdan tuohon. Noin. Eli joo.
Eli tämä on vuodelta 2020, niin mä käyn tämän nopeasti läpi ja sitten kysyn sulta, Jali, myös vähän mielipiteitä. Niin tämä oli tosiaan Alfa TV:llä niin isäntänä Tapani Ruokanen ohjelmassa. Ja nyt jo ennen kuin Alfa TV teki konkurssi, niin tämä olikin hävinnyt, tätä ei ollut löydettävissä. Tämä ei löydy YouTubessa tai muualla. Jos joku löytää, niin käykää laittaa tuonne alapuolelle vaikka keskusteluun niin kuin linkki, että tämä itse ohjelma. Tämä on tunnin pitänyt. Mä katsoin sen 3 kertaa silloin läpi ja tein sitä bloginikin, joka perussuomalaiset blogi, joka sekin on, kun mut sensuroitiin sieltä, niin mä en usko, että sitäkään enää löytyy. Mutta tämä on MV-lehden juttu ja tämä on ihan sen mukainen, mitä se ohjelmakin oli. Ja mä otan tästä nämä pääpiirteet. Siinä oli nyt pääpiirteet, oli aika montakin, mutta tämä Laamanni Hannukrokerus esittää raskaat syytökset oikeusvaltioperiaatteen rikkomista. Nokia ja pankit tuhoavat yhtiötä ilman seuraamuksia. Kohdattuaan vakavia sairauksia hän kokee tarpeen puhua suunsa puhtaaksi tietämistään asioista. Ja hän todellakin puhuu, mutta mä oon myös kuullut, että on ihmisiä, jotka sanoo, että aika monta asiaa jätti vielä kertomatta, että ei ihan kaikkea mennyt, mutta tämä näin. Niin tässä on tästä esittelyä. Tämä liittyy Elcotec SE-nimisen yhtiön loppuvaiheeseen ja sen konkurssiin. Elcotec oli ensimmäinen Eurooppa-yhtiötä, kun semmoinen yhtiömuoto tuli mahdolliseksi, ja ideana oli luoda yhteiseurooppalainen yhtiömuoto, joka helpottaa liikkumista EU:n sisällä maasta toiseen ja ei vaadi suuria formaliteetteja, vaan mahdollisimman yksinkertaisesti ja helposti Krokerus alusti aiheeseen. Ja tässä on tämä, Krokerus oli keskeisessä roolissa Suomen elektroniikkateollisuuden nousussa 90-luvulla, ja Elcotec oli parhaimmillaan yksi suurempia elektroniikkaa valmistavia yhtiöitä, jolla oli yli 24 000 työntekijää, ja liikevaihto oli noin 4 miljardia euroa, ja omistajakin oli 13 000. Yhtiö teki matkapuhelimia muun muassa Nokialle, Ericssonille, Siemensille, Philipsille ja BlackBerrylle. Vuonna 2011 Elcotec ajettiin konkurssiin ja sen varallisuus katosi taivaan tuuliin, kuten toimittaja Ruokonen kuvailee. Ja voitte itse lukea tämän koko jutun, mä otan täältä vaan niin kuin pikkujuttuja. Mennessään yhtiön hallituksen Krokerus tunsi yhtiön historian lisäksi sen kaikki huomattavat valmistussopimukset ja hän tarkkaili sitä liikejuristin näkökulmasta. Laitevalmistajana Elcotec onnistui säilyttämään luotettavan sopimusvalmistajan maineen loppuun saakka. Nokia oli Elcotecin suurin asiakas noin 40% osuudella. Nokia ja Elcotec kasvoivat rinta rinnan sitä mukaan, kun Nokian matkapuhelin liiketoiminta kasvoi. Ihan viimeisiä aikoja lukuun ottamatta Elcotec valmisti noin 30% kaikista Nokian matkapuhelimista, Krokerus kertoi. Eli oli ylivoimaisesti suurin valmistaja myös Nokialle. Ja nyt tämä alkuintro, niin nyt tulee tämä Nokian petos. Eli 15 vuoden ajan homma sujuu kuin rasvattu. Eli monen vuoteen Nokialle tarvinnut antaa edes takuita, koska systeemi oli niin aukoton ja yhdessä rakennettu, että sillä tuli vain priimaa tavaraa siitä tuutista, minkä Elcotec osana Nokian matkapuhelin valmistuksen järjestelmää tuotti. 2004-2005 alkoi tapahtua kummia ja julkisuuden kautta ja muutenkin. Krokerus sanoi, että pelkokerroin alkoi kasvamaan, että Nokian strategiassa on tapahtumassa muutoksia ja oli tiedossa, että taiwanilaislähtöinen Foxconn kiinalaisyhtiö oli tullut merkittäväksi yhteistyökumppaniksi Nokialle. Eli tässä on sitten Foxconnista Perros ja Eimo, jotka kohtaisivat tuotannon tukahduttamisen. Nokian rooli näidenkin kokonaisuudessa oli kasvanut ja jälkeenpäin ajateltuna liian suureksi, koska Nokia sitten jossain vaiheessa ilmoitti näille yrityksille Elcotec mukaan luettuna, että jos ette myy teidän firmaanne sille ja sille meidän osoittamalle kiinalaisen yhtiölle, niin loppuu yhteistyö. Se oli Foxconn. Krokerus kertoo mafiatyyppistä alihankkijoiden kohtelusta. Myös Elcotecia edellyttiin samaa, että se piti myydä pois, mutta yhtiö ei siihen suostunut. Ja mä otan vielä jäljiltä yhden niin kuin todella ison pointin. Tämä
Krokeruksen mukaan Nokian johdolla toteutettiin massiivinen operaatio, jolla kaikki eurooppalaiset elektroniikan sopimusvalmistajat, erityisesti suomalaiset valmistajat, lakkautettiin ja toiminta ulkoistettiin Foxconnin vetoisesti Kiinaan. He salasivat sen sopimuskumppaneiltaan. He edellyttivät Elcotecilta vielä loppuvaiheessa yli 100 miljoonan euron tuotantokapasiteetin lisäyksiä, ja heti kun ne oli saatu valmiiksi, niin se heti veti kaikki tilaukset pois. Krokerus kertoo härskistä pelistä Euroopan elektroniikkateollisuuden tuhoamisessa. Kun Elcotec oli saatu polvilleen, niin sitten pankkisyndikaatti hoiti loput. Ja mä otan vielä tähän tämän pankkisyndikaatin. Kun Elcotec-asema alkoi horjua Nokian painessa, Krokeus kertoo esimerkkinä, että alallaan luotettavuudestaan tunnetulle Elcotecille ja sen suurelle Unkarin tehtaalle osoittiin Philipsilta suuria LED-valmisteita tuotettavaksi. Philips pyrki omilla toimillaan auttamaan, ettei Elcotec häipyisi maailman markkinoita, vaikka se tiesikin, että siitä prässätään jostakin. Myös Unkarin valtion sijoituspankki, paikallinen Finvera, myönsi 100 miljoonan euron rahoituksen Elcotecin toiminnan turvaamisen rahoitus- ja tilauspaineen kasvaessa. Unkarin rahoituslaitosta kuitenkin estettiin toimittamasta aiottua rahoitustukea Elcotecin pelastamiseksi. Pankkisyndikaatti, joka teki likaisen työn Elcotecin poistamiseksi maailman kartalta, niin siellä oli riittävä määrä tunnettuja eurooppalaisia pankkeja, jotka olivat saaneet Nokialta tehtävän poistaa Elcotec maailman kartalta. Olivat saaneet Nokialta tehtävän poistaa Elcotec maailman kartalta. Niin unkarilaiset pankit, jotka siihen rahoituskonsortiumiin olivat tulossa mukaan, saivat riittävän selvät sävelet muualta, että jos siihen lähdette, niin teille ei ole eurooppalaisena pankkina tulevaisuutta. Krokerus sanoi. Eli tuommoinen, mä linkkaan tuon tuonne alapuolelle, niin tätä olisi voinut lukea enemmänkin, mutta mitäs Jali tuumat tuommoisesta? Joo, tämä on kova peliä ja siinä pitäisi ymmärtää juuri täällä Suomessa, että toi, kuinka raakaa tämä peli on. Et tässä nyt tuotti joku firma, mutta sitten myös ihmisiä tapetaan. Että siis kerta kaikkiaan väärin ajattelija, niin poistetaan pelistä. Että niin kuin nämä Kekkosen potentiaaliset seuraajat tapettiin, sitten meillä on tapettu muitakin. Että oli se yksi lento-onnettomuus, jos DC-3 vei parikymmentä suomalaista toi järven pohjaa. Ja toi, sekin on ilmiselvä attentaatti ollut, koska siitä on tämä Heikki Urmas kertonut, että henkilö oli valittu pilotiksi, jolla oli erittäin huono kokemus DC-3. Ja sitten kun toinen moottori sammui, niin se teki ohjausvirheen. Siis kun DC-3 lentää yhdelläkin moottorilla takaisin lentokentään. Mutta se teki ohjausvirheen. Sitten oli sama toi attentaatti, tämä Ruotsin kuningas, tai kruununprinssi, kun hän oli silloin, niin kuoli tuolta, kun se lähti Hollannista DC-3. Niin toi oli laitettu pultti korkeus peräsimeen niin, ettei se päässyt nousemaan. No tietysti ennen kuin lentäjä lähtee, niin se kokeilee näitä kaikkia peräsimiä, että ne liikkuu ja toimii. Eli se pultti oli lyötetty sen jälkeen, kun hän oli toi kokeillut ja juuri käynnistymässä. Siihen lyötiin pultti ja se kone toi tuhoutui. Et mikä se oli se syy? Oliko niin, että siinä lentokoneessa oli niin tärkeitä asiakirjoja, että ne piti tuhota? Koska toi Hollantiinhan oli siirtynyt myöskin tämä Saksan viimeinen keisari. Ja hollantilaisilla oli niinku tavallaan saksalaisyhteyksiä. Niin oliko siinä sitten plus, että Ruotsin kuningashuoneella oli yhteyksiä Saksaan. Että Ruotsin kuninkaallinen yksi oli Saksan toi punaisen ristin korkein johtaja. Jota ruotsalaiset on pyrkinyt sanomaan, että ei mitään, että oli diplomaattista toimintaa pelkästään. Mutta toi tässä isossa kuviossa, nyt kun meillä on huurailtu tätä NATOa ja muuta kaikkea ja kenraalit vaikuttaa, niin on unohdettu täysin tämmöinen teoria. Me puhutaan Maslowin tarvehierarkiasta.
joka lähtee siitä, että mikä on niin kuin ihmisten ensimmäinen tarve, niin se on niin kuin fyysiset tarpeet. Eli oma eläminen, yksilön lajin hengissä säilyminen ja sitten sen päällä tulee turvallisuuden tarve. Et siinä, tässä on niin kuin tämä Maslowin juttu. Ja tämä on ihan väitelty teoria ja me nyt ollaan hypätty siihen, että meidän onni ja autuus olisi, että me hoidamme tämän turvallisuuden. Ja me on unohdettu nämä fyysiset tarpeet. Eli se, että miten leipää tulee pöydälle. Siis elinkeino on unohdettu. Generaalit niin kuin kouraile sitä, että ydin on se, että me nyt ollaan Natossa. Me on siis luotu vastaus ennen kuin sitä on edes harkittu. Eli me on lähdetty siitä, että vastaus meidän tulevaisuuteen ja elämän onneen on, että me ollaan nyt Naton jäsen. Voi helvetti, sitä ei ole edes argumentoitu. Eikö se ole näin, koska Nato on se oikeastaan periaatteessa kuoli silloin, kun se synnytettiin. Se syntyi väärään tilanteeseen. Ja sitten sitä on ylläpitänyt nämä pääesikunnat ja nämä kenraalit ja upseerit on ylläpitänyt, koska se on heidän leipänsä ja se asia palkka. Siis jokainen pitää nyt ymmärtää, että eihän sotaa voida johtaa niin, että sulla on kolme esikuntaa. Yksi on Englannin tai USA siellä itärannikolla ja sieltä johdetaan. Sitten on Hollannissa joku esikunta ja sitten on Italiassa. Ja sitten kun ajatellaan, että Stoltenberg on nyt se yksi auguuri tässä, norjalainen. Ja norjalaiset ei ole koskaan ollut kunnon sodassa. Siis se oli Saksan. Ja toi osa, Quisling johti Norjaa, eikä he ole koskaan sotinut oikeasti. Ei ole Tanskakaan sotinut. Siis se oli valloitettu maa. No miten ranskalaisille kävi? Kuukaudessa parissa, niin Pariisi oli valloitettu. No Englanti säilyi, koska ne on se saarivaltio siellä, että toi Hitlerillä ei ollut tarkoitustakaan tehdä maihin nousua. Sitten Italia, miten sen kävi? No, se oli ensin Saksan kanssa toi sotahommissa ja sitten se petti Saksan ja liittyi liittoutuneisiin. Mutta nehän eivät pärjänneet Pohjois-Afrikassa, joten Saksan piti voittaa toi Pohjois-Afrikankin rintama. Ja Rommel siellä toimi. Siis eihän siellä ole, siis tämä on niinku suurta hourailua, että joku norjalainen kaveri Stoltenbergissä ymmärtäisi nyt jotain Saksasta tai sotimisesta. Ei mitään voi ymmärtää. Ja norjalaiset on sotaa käynyt. Ruotsalaiset puhumattakaan. Ja niillä ei ole nytkään mitään armeijaa. Siis nämä, jos me nyt jouduttaisiin tuohon johonkin ja tulisi NATO, ne olisi rasitteena meille. Ne olisi rasitteena meille. Siis se kerta kaikkiaan. Joo. Ja, tämä, ja just tämä, että tämä on tämä, niin kuin tämä suomalaisen elinkeinoelämä, mitä nyt ollaan koetettu käydä niin kuin isosti tästä Neuvostoliiton kaupasta ja laiva ja muusta ja sitten tämä Nokia ja näin, niin se on kuitenkin se on iso geopoliittista vääntöä. Ja sitten kun se iso geopoliittinen vääntö on lähtenyt menee, ihan niin kuin mä Lassissakin on nähnyt ne, että eihän niin kuin johonkin isoon oleelliseen tätä näin keksintöön, niin eihän sitä mitkään niin kuin yksityisfirmat tee, vaan siellä on aina tämä näin valtiot tai armeijat takana, mikä tuossa on. Ja tämä on ollut tämä iso vääntö, mikä on ollut, niin kuin, että nämä isot pankkisyndikaatit ja muut, jotka on ajanut sitten niin kuin tämä Pohjoismaat ja Euroopan kohti just tähän NATOon ja sitten tämä Venäjän vastaisuuteen. Niin tämä on se iso peli, mutta me ollaan siellä pikku ihmisenä siellä keskellä, niin me ei nähdä tätä näin sitä ympärillä. Mutta tämän jakson niin kuin, tarkoitus on ollut niin kuin, nimenomaan tuoda tätä esille. Ja nyt se rooli, mitä meille Suomessa on tehty, niin se ei ole meille edullinen juttu. Ja just se tämä ihmeellinen on, että elinkeinoelämä on ajettu alas. Ja tämähän on se perussääntö ollut, että se, joka hallitsee rahaa, hallitsee maailmaa. Aivan. Se, joka hallitsee energiaa, niin hallitsee mantereita. Aivan. Ja sitten se, joka hallitsee ruokaa, niin hallitsee maita. Okei. Okay. Ja meillä ei ole omaa valuuttaa enää. Eli meillä on euro. Nyt meidän energiamahdollisuudet, että me ei saada enää kuin jenkkiä, mitä jenkit meille sanoo, niin me saadaan näin toimia energiassa. Ja kyllä. Sitten meidän oma maatalous ajetaan alas ja että meille kohta sitä ruokaakaan. Eli me saadaan syödä vaan sitä, mitä jenkit meille käskee. Kyllä.
Juuri näin. Tämä Juuri näin. tää, Ja ne, tää. joo, ja ne on, Venäjällä on toi, ne on yksi suurimpia viljan tuottajia. Siperiassa tehdään toi kasvaa viljaa. Ja nyt on sitten toi Ukraina niin kuin tipahtanut. Ja Venäjällä on sormet pelissä siinä, että ruoka loppuu siis maailmalta. Ja se, joka kontrolloi sitä viljaa, niin se kontrolloi. Ja siinä on nyt sitten BRICS-puitteissa, niillä on sitten ruokahuoltokin hoidettu. Ja Eurooppa on elintarvikkeita tuova maa, Englanti varsinkin. Joo. Että tämä koko tämä konsepti, siis se on niin alkeellista, ne ei ymmärtänyt tuolla, joista nyt on tullut ministereitä, ne ei ymmärrä niinku edes perusasioita, että mihin tämä perustuu. Eli sulla pitää armeija marssia vatsallaan, jos ei se ruokahuolto ole kunnossa, niin mitään ei toimi. Ja tämä, että mennään NATOon, juu, on 2% pitää pistää toi kansantulosta ostaa aseita. Ostetaan amerikkalaistaustaisia aseita, jotka ostetaan siis verorahoilla. Siis me rahoitamme, että ostetaan nyt sit niitä amerikkalaisia vehkeitä, jotka täällä ei toimi. Siis eihän jenkit oikeasti ole olleet missään kunnon sodassa, jos ne olisi niinku voittanut. Niin kuin Vietnamin sota meni toi ihan mönkään, Afganistan. Sitten ranskalaiset, Algerian sota, Indokiinan sota. Kaikki meni pommiin. Englanti on menettänyt siirtomaansa. Kaikki. Ja Saksa tuhottiin. Saksa on nyt toi, se on edelleen toi valloitettu maa. Niin kuin on Japani. Ei sillä ole itsenäisyyttä. Ei Japani mitään itsenäisyyttä ole. Siellä on jenkit sotilaat Okinawalla ja hallitsulla. Ja toi, tää on nyt tämä iso muutos tapahtumassa juuri tämän BRICSin kautta. Joo. Että ne vapautuu, ne maat, joita sorrat. Ja Kyllä, sillä tavalla. ja tämä on kiinnostavaa nyt nähdä, mihin mennään. Ja nyt jos me tultiin tässä nyt tähän elinkeinoelämän nykyhetkeen, eli meillä ei ole hyvä tilanne Suomessa, ja olen kuitenkin silleen niin kuin kiitollinen siitä, että täällä kuitenkin on vielä toimivia hyviä yrityksiä Suomessa, että jokunen on, mutta tämä on aika pientä kyllä, mitä... Niin ajetaan alas, loppuu Niin. kassavirta pysähtyy. Tässä konkurssit lisääntyneet ja rakennusteollisuus kärsii ja muuta. Ei, ja se, mikä on pahinta, että kun me eletään valheessa, siis jo lapsetkin näkee ja kuulee tätä, että ei voi uskoa, mitä tuolla nyt puhutaan, kun ajatellaan, että siis sinänsä minusta tyhmää, että perussuomalaisten toi puitteissa on käynnistetty nyt tämä kampanja, natsismia ja muuta, mitä joku on puhunut 15 vuotta sitten. Joo, on voinut puhua tuhmia, mutta se oli 15 vuotta sitten. Nyt pitää katsoa, mitä nyt tehdään. Nyt meillä on ne ongelmat. Me ajamme velkataloutta. Kerta kaikkiaan, me ollaan sodassa Venäjää vastaan, se on fakta. Niin miten me siinä aiotaan pärjätä? Kyllä. Tämä on meidän ongelma. Ja siinä nyt sitten tämä porukka, joka sinne on valittu, niin niiden pitäisi nyt parhaiten niin toimia, kun ne vaan pystyy. Ja unohdetaan niiden puheet ja mitä ne on joskus ajatellut. Nyt niillä on ongelma pöydällä. Ja se ongelma pitää hoitaa. Eli miten me selvitään näistä teloista? Juuri Miten näin. meitä rahoittaa? Mistä me Mutta, saadaan ruokaa? kyllä. Ja kiitos Jali. Me voitaisiin näihin sanoihin vaikka lopetella. Ja katsotaan sille, että tehdään Jalin kanssa vielä sitten kolmaskin jakso tuossa jonkun ajan päästä. Ja se olisi sitten silleen, että kohti tulevaisuutta, niin se olisi se Joo, se teema. on tärkeää. Siis sinulla pitää olla suunnitelmat, mitä se nyt sitten tehdään, kun ollaan kusessa perään. Juuri näin. Mutta hei, kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos. Joo. Yes. Jatka. Joo.